Realskipi on me. Janne, Antsu, Ilkka, Werneri ja minä. Realskifi on lasketteluvideobrändi. 5 kaveria, jotka kuvaa lasketteluvideoita ja laittaa niitä YouTubeen. Kyllä! Realskifi on ainakin ehdottomasti semmoinen juttu, mistä voi olla ylpeä. It's magnetic, because you want to just always see what they've done with the video. That's what real skifi is. Real skifi on erilainen tapa nähdä laskettelua. Se on niin eri leveleillä se kaikki kekseliäisyys ja sen luovuuden yhdistäminen siihen laskemiseen, mutta myös sitten siihen produktioon. Kaikki se paketoituna jotenkin sellaiseen niin kuin silti aika nöyrään ja sellaiseen kaverilliseen niin kuin settingiin, niin se on mun mielestä se secret sauce siinä. What makes Real Skifi so exceptional is the amount of creativity when it comes to doing the best with what you have. They will find a way to ski, jib, and have the best time. Joo. No mä oon Ilkka. No niin, mä oon Werneri Hannula, ton Ilkan kaksoisveli. Ja... Mun nimi on Juho Kilkki. Mä oon Janne Korpela ja mä oon yksi Realskifin perustajista. Mä oon Anton Realskifissä, mä oon kuvaajana ja editoijana ja vähän somejuttuja pyöritän. Ja... Mä oon tehnyt Realskifissä aika lailla kaikkea muuta paitsi temppuja. Skifissä mä oon niinku just ollut laskijana mukana, että oon mä jonkin verran pari kertaa ollut painamassa rekkiä kameran takana, kun mulle on aseteltu se kamera, mutta sille ei pysynyt niinku pitkälti laskijana. Mun rooli Realskifissä on ehdottomasti olla laskija, mutta sen lisäksi kun meillä nyt tietysti tuossa kuvaamisessa on kaikkea muutakin, niin sit mulla on ollut semmonen niin kutsuttu amistelu, eli semmonen niinku puuhastelija, ja sellainen mä oon kyllä ehdottomasti myös niinku Realskifi ulkopuolellakin, että käsillä tekeminen on kivaa ja ongelmien selvittäminen on semmoista mukavaa. Mun taustalla näkyy täällä leikkiteline, liukumäki, mökki, köysitikkaat. Mä siis oon tässä vaiheessa 2 lapsen isä. Saattaa olla kyllä, että silloin kun tää dokkari tulee ulos, niin itse asiassa jo 3, mutta... Mun ja Jannen ja Juhon roolit on vähän elänyt tässä vuosien varrella, että kaikki ollaan kuvattu ja kaikki ollaan editoitu ja sitten vähän niin kuin elämäntilanteen mukaan ne on aina vaihtunut. Että... Mä oon puoliksi koti-isi, puoliksi tällä hetkellä ammattilaskija, tai en mä tiedä voiko sanoa laskija, koska se, että Realskifi on mun työ, niin se on aika iso osa muuta kuin itse laskemista. Että aika paljon mä vietän myös tunteja ihan vaan tuolla editointipöydän ääressä. Realskifin ulkopuolella mua kiinnostaa paljon kasvuyrittäjyys ja bisnesmaailma. Mä oon tehnyt liikkeenjohdon konsultointia ja nyt mä oon töissä kasvuyrityksessä, jossa mä skaalaan meidän liiketoimintaa uusissa maissa. Tosiaan alun perin Jyväskylästä, mutta nykyään asun Tampereella. Nyt on tätä työelämässä ja toki niin kuin, en nyt ole pelkkä lääkäri, mutta silleen, niin kuin, että se vie enemmän aikaa sitten kuin silloin kultaisina vuosina, kun pystyy laskettelemaan vaan kaikki päivät. Nyt mä oon ehkä sitten enemmänkin semmoinen normaali työssä käyvä ihminen ja tykkään vaan harrastaa tommosia niinku extreme-lajeja. Töissä Helsingissä teen vaikuttajamarkkinointia ja sisällöntuotantoa. Futis on tosi lähellä sydäntä ja frisbee-golf uutena harrastuksena ja myös kuvausjuttuja teen vähän Realskifin ulkopuolella.
No Jannehän syntyi meidän perheen kuopuksena. Eli meillä oli siinä vaiheessa 3 lasta. Hän syntyi 2 viikkoa NS yliaikaisena, jotta hän olisi saanut syntyä isoveljensä kanssa samana päivänä. Päivähän oli niin, että kun Janne syntyi aamulla, niin mä sanoisin laitoksella Reijolle, että muista sitten, että mä oon kutsunut 10-9-vuotiaista pikkupoikaa meille laskeen tänään mäkeä. Mä hoidan tämän vauvan, hoida sä ne synttärit. Että hän syntyi niinku huiskeen keskelle. Voiko sanoa, että yllättävän kestävä on pieni lapsi. Että hänestä oli, Jannesta oli ihan hirveän hauskaa. Että ei se, hän ei niinku kärsi siitä, mutta mua aina välillä pyyhi hikeä. Silloinhan ennen syntymää, niin Werneri oli väkkärä ja Ilkka oli vikkelä. Ehkä niinku jotain tapahtui siellä mahassa. Juho syntyi meidän perheen kuopuksena vuonna 1992. Me asuttiin silloin Karttulassa, maaseudulla ihan järven rannalla. Ja meidän perheessä on 3 poikaa. Ja sitten Juho oli 1,5-vuotias, kun me muutettiin Jyväskylään, Kortepohjaa. No pojat on syntynyt kesäkuussa 1993. Ilkka syntyi ensin ja 2 minuutin päästä syntyi sitten Werneri. No Anton syntyi meille ensimmäisenä lapsena vuonna 1994. Pari vuotta ehti siinä olla esikoisena ainoana lapsena ja sitten sai pikkusiskon Silvian vuonna 1996. Werneri oli jonkin verran nopeampi, mutta Ilkka tosiaan oli käsistään parempi. Toi lyyli, tuolla on tuommoinen savesta tehty, Ilkka teki sen 5-vuotiaana. Ihan vaan niin kuin elävästä mallista, joka kuvaa aika hyvin sitä avaruudellista hahmottamista. Ja lyyli on sihuahua. Juho oli ekaluokalla, niin opettaja laittoi kerran reissuvihkoon mukana merkinnän, että Juho oli ilman lupaa hypännyt koulussa trampalta patjalle etuperivoltin ja yrittänyt sitä ja satuttanut vähän leukaansa siinä. Ja ei me oltu Juho nähty vielä semmoista oltu aikaisemmin harrastettu, mutta se oli kyllä mukana tässä hänen touhossaan sitten ihan siellä pienenä poikana jo. Täällä sitten Jyväskylässä asuttiin, mutta sitten tuli semmoinen käänne elämässä siinä vaiheessa, kun Anton oli 7-vuotias ja sitten me muutettiin tuonne Saksaan. Siellä luokaovella niin se kielitaidoton poika niin se vaan niin kuin veti henkeä ja tukka sivuun ja sisään. Et siinä näki, että on se sitten kyllä tosi vahva tyyppi, kun niin kuin tulee tavallaan tiukka paikka tai vaativa paikka, niin se aina tulee mieleen siitä sen koulun aloituksesta. Mutta sitten pikkuhiljaa nämä laskettelut ja lumilautailu sitten aluksi vei pojat. Ja me ollaan varmaan Vertsun kanssa käyty semmoisella niin kuin hiihtolomaa kurssilla, missä ollaan opetettu niin kuin lumilautailua. Ja sitä kesti sitten niin kuin 3-4 vuotta, kunnes sitten Vertsu lopetti lumilaudalla laskemiseen. Mä lopetan lumilautailua ja rupean niin kuin hiihtämään normi murtavaa hiihtoa, mutta mä muistan, että mä kerran kävin niin kuin Laajavuoren ympäri semmoisen 5-10 kilometrin lenkin sitten mun uutta harrastusta ja se oli silleen, että on se kuitenkin ehkä kivempaa mennä niin kuin painovoimalla alas ja sitten jotain kautta niin kuin oli semmoiset niin kuin perus 80-90-luvun sukset. Niillä ei periaatteessa päässyt takaperiin niillä suksilla, mutta sitten kuitenkin vähän aikaa pystyi aina laskemaan. Ja sitten aika nopeasti tuli semmoinen, että pitäisi saada semmoiset twinit käyttöön ja semmoiset sitten jostain reissulta saatiinkin hankittua. Ja sen jälkeen se on ollut aika lailla menoa sen laskemisen kanssa. Että meni varmaan 1-2 siinä, niin sitten mäkin innostuin, kun mä en näin jaksanut, kun mua ei odotettu, kun piti laittaa siteet kiinni ja kaikki muut kaverit laski suksilla. Ne oli niin paljon nopeampia, niin sitten siitä asti mä oon laskenut suksilla. Mitähän se olisi ollut? Varmaan joskus 13-vuotiaasta. No Kortepohjastahan me muutettiin sitten Mannilaan omakotitaloon. Ja siinä oli aivan ihana takapiha, joka rajoittui metsään. Ja siinä oli hyvä, kutsuva rinne. Ja sitten tuli paljon lunta sinne. Oli semmoisia talvia ja sen takapihalle. Taisi yksi raktori työntää sitä kadulta lunta, semmoisen ison kasan. Ja sitten pojathan rupesi laskemaan siitä. Ja se taisi olla ihan ensimmäisiä niin kuin laskittelujuttuja sitten. Joo. Mä oon aloittanut laskemaan noin 10-vuotiaana.
Ja se on isosti mun isoveljen Pekan ansiota, että mä olin jo hetken aikaa luullut, että mä haluaisin ruveta lautailemaan. Mulla oli ollut semmoinen pieni muovinen leikkilumilauta, millä olin takapihalla laskenut. Ja sitten Pekka näytti jotain videoita ja mä olin, että ei hitse, että suksilla kyllä noi temput on niin siistejä, että kyllä mä sittenkin haluan ruveta laskea suksilla. Sitten me mentiin ostamaan mulle Salomon 10-80 juniorit ja kausikortti Laajavuoreen ja vielä mennään. Joo, eli meille hankittiin ensimmäinen videokamera. Meillä ei ollut telkkaria siinä vaiheessa, ollenkaan sellainen Panasonicin kamera, sellainen olisiko se mini DV-kasetille kuvaava kamera ollut. Ja, no sitten jossain vaiheessa, kun niitä valmiita tuotoksia sitten piti telkkarilta katsoa, kun meillä ei ollut telkkari, niin kävi naapureissa siitä sitten katsomassa. Ja tuota, sitten todettiin jossain vaiheessa, kyllä kai se telkkari täytyisi sitten hommata, että saa kotona niitä katsoa, ja niin me sitten hommattiin. Ja kun se telkkari tuli, niin lasten reaktio yllätti meidät, koska Kimmo vanhimpana kirjoitti sitten aikään opettajalle kouluaineen. Mun vanhemmat on pilannut mun pikkuveljen lapsuuden, ne on mennyt ostamaan telkkarin. Kyllä mä mietin, mitähän se aikäopettaja tuumasi, että minkälainen perhe siellä oikein on, mutta niitä tavallaan, että se oli se, millä Janne imutettiin varmaan tähän kuvauksen maailmaan. Se on niin hankala korostaa tai ylikorostaa sitä merkitystä, mikä mun isoveljellä Hannulla on ollut siihen, että mä oon innostunut kuvaamisesta, mä oon oppinut kuvaamaan ja toisaalta saanut sen mahdollisuuden saada kamerat käyttöön ja päästä tekemään ensin muita videoita ja sitten myöhemmällä iällä Real Skifiä. Mä oon futista pelannut koko nuoruuteni ja aina kaikenlaista urheilua ja snoukkausta itse. Jannen kanssa käytetään aika paljon laskea. Anton on ollut aina aika sääntöjä noudattavaa. Mä ilahduin sellaista asioista sitten, kun huomasin, että meidän pihaan ilmestyi joku pitkä putkenpätkä reiliksi. Niin sitten on kysynyt, että mistä toi on niin, että no yhdeltä raksalta. Ja sitten mä ajattelin, että kerrankin tekee jotain laitonta. Että onneksi poikkeaa säännöstä. Että. Meidän perheeltä on tullut aina aika hyvä tuki kaikkeen harrastamiseen. Että on saanut kameran joululahjaksi ja siitä oikeastaan kaikki kuvausjututkin sitten lähti. Että kyllä todella kiitollinen porukoille kaikista tuesta. Suksisarja kakkoseksi Kilkki! Sen verran nuori kaveri, annetaan vielä iso aplois tälle! Hyvän näköistä shittiä! Laajavuorihan on silleen aika uniikki paikka, että se on tosiaan tosi lähellä keskustaa. Sinne pääsee niin kuin, olisiko 10 minuutin bussimatka keskustasta, ja sä pääset käytännössä ihan siihen niin kuin keskukselle. Sitten siellä on säilytyslokerot, missä luonnollisesti meillä kaikilla oli kamat, jengi hommas vedenkeittimiä Laajavuoreen, että sit pystyi tekemään omat nuudelit siellä niin kuin sen sijaan, että olisi tarvinnut tehdä aikaisemmin eväitä kotona ja ottaa mukaan. Mulla taitaa olla yksi vuosi plakkarissa, milloin mä olin niin kuin joka päivä, kun Laajavuori oli auki, niin joko Laajavuorossa laskemassa tai sitten jossain muualla sen vuoden, niin siitä pystyy olemaan henkilökohtaisena isoilla saavutuksissa ylpeä. Että ei me oltu siellä vaan niinku pelkästään hengailemassa, vaikka se oli myös, siis me oltiin ihan älyttömiä määriä aikaa siellä. Ja siellä ei ollut aikuisia paikalla, että se oli tavallaan semmoinen paikka meille nuorille lorvailla. Mutta sitten niinku hämmentävän paljon meidän energiaa me oikeasti käytettiin siihen, että me vaan niinku puskettiin meitä laskemista eteenpäin. Siinä oli jotain hienoa, jotain mennyt jotenkin ihanasti kohdalleen siellä, kun ollaan oltu. Jos mä mietin sitä, niin kun sanotaan 2005-2010 välistä aikaa Jyväskylän Laajavuoressa, niin se oli kyllä aika spesiaali siinä mielessä, että siellä oli tosi paljon talenttia. Jos lähtee siitä lumilautailusta, niin siellä oli KBR, Crew, Koskisen Petrus ja Kerkelän Toni oli varmaan ne niin suurimmat priimusmoottorit siinä siihen aikaan. Ja oltiin myös useamman kerran niin samalla sessareilla ja yhdistettiin vähän voimia ja näytettiin toisille spotteja. Ja oli semmoinen niin hyvä yhteismeininki, eikä ehkä niin paljon sellaista lautailijat versus laskettelijat asetelmaa kuin vaikka sitten mitä on kuullut täällä jossain Etelä-Suomessa on ollut. Että just esimerkiksi joku Oskari Raitanen ja sitä vanhempia noin Tuukka Tervaaho ja Kostilaisen Tommia ja meillä oli esimerkiksi Stefu ja Nikke ja Lahtisen Antti, Leppäsen Ville, Toiviaisen Aarni. Niin kuin monen suuntaan pystyi katsoa jotenkin mallia ja fiilistellä sitä tekemistä. Niin kuin tosi paljon
se Laajavuoren meininki keskittyi nimenomaan siihen niin kuin parkkilaskemiseen. Kaikki, jotka oli Laajavuoresta, oli kovia vetämään reiliä, oli se sitten niin kuin lumilaudalla tai suksilla. Laajavuoren jätkät, ne osas vetää reilejä. Tavallaan keskuksista tulee vaan keskuksien näköisiä laskijoita. Eka kerran, milloin itse noteerasi sen, että näissä Juhossa, Ilkassa ja Wernerissä on niin kuin potentiaali, oli ihan se tietysti, kun laskettiin siellä Laajavuoressa. Päivittäin käytiin siis siellä ja katsottiin, kun kaverit laski siellä ja sitten oli silleen, että hei, ketäs nämä tosi lyhyet ja kimeääniset kaverit oikein on. Ja nämä laskee ihan helkkarin hyvin, että pidetään näitä silmällä. Ja sitten siinä meni aikaa. Ja silleen sneakisti yritti laskea samaa tahtia niiden isompien kanssa, että näkee mitä temppuja ne tekee ja näin. Niin muistan ehkä niin kuin konkreettisesti joku kerta, kun pääsi Okon kanssa ensimmäistä kertaa hissiin. Mutta ehkä Werneri niin kuin silloin aluksi pisti just silmään kaikista innokkaimpana ja lahjakkaana siinä vaiheessa, kun oltiin oikeasti tosi junnuja. Ja sitten kun mulla oli sponssisopimus Atomikin kanssa ja sinne oli niin kuin hyvät suhteet, niin oli aika luontaista sitten niin kuin tavallaan koittaa yhdistää Werneriä myös sitten näiden niin kuin Atomikin tyyppien kanssa. Ehkä sitten siitä myöhemmin muodostui myös Reelskifille semmoinen luontainen yhteistyökanava jossain kohtaa. Jyväskylähän on semmoinen kaupunki, että meillä on täällä oikeastaan niin kuin maailman mittakaavassakin aika tosi vahva historia katulaskemisen suhteen. Hyvä paikkahan tämä on lasketella. Viime talvena, kun me oltiin yhdellä spotilla, niin siihen yksi mummo tuli kertomaan, että 20 vuotta sitten täällä oli joka viikon loppu joku vetämässä. Silloinkin junnuna, niin meillä oli tavallaan aika pieni kynnys siitä Laajavuoresta siirtyä kokeilemaan vähän jotain spottia, että miten tämä homma niin kuin toimii. Jotain ehkä ekoja spotteja, niin me saatettiin käydä aika isollakin lössillä. Sillä, meillä oli yksi valokuvaaja, Niki Rutanen, mukana. Et ei otettu tyyli ollenkaan videoa. Et ne oli ehkä jotain semmoisia ekoja kokemuksia. Tietenkin kun käytiin kuvaamassa, aina kun tuli lunta käytännössä, niin kuin spotteja, ihan urbaaneja spotteja Jyväskylässä. Ja sitten oli välillä semmoinen, että pitäisikö näitä nuorempiakin sitten ottaa tässä näin mukaan. Ja olihan se hienoa ja just semmoinen kunnia-osoitus taas sitä, että kun oli niinku aikaisemmin katsonut ylöspäin niiden meininkiä, niin sitten pääsi siihen niinku mukaan, niin olihan se tosi hienoa. Se on jotenkin ihmeellistä. Musta tuntuu, että me oltiin vaan jotain random junnia ja justi Okko tulee kysymään meitä mukaan jollekin spotille silleen, että hetkinen, että miksi? Tai se, että no todellakin. Se tuntui kauhean luontaiselta myös ottaa nuorempia kavereita mukaan, koska myös meitä oli jyväskyläläisten vanhempien laskijoiden, kuten vaikka Tuukka Tervaaho ja Martti Rendin toimesta otettu aikanaan mukaan sessareille. Siis mä taisi olla 13 aikaan kerran, kun mut otettiin. Eli oikeastaan ihan sama asetelma kuin sit siinä vaiheessa, kun me ruvettiin ottaa tätä Reelskifin porukkaa meidän sessareille mukaan. Ja se ei tuntunut myöskään siltä, että meidän on pakko, vaan se oli silleen, että nämä kaverit on oikeasti niin kovia, ne on ansainnut sen niin kuin meidän luottamuksen. Että nyt ne lähtee meidän mukaan tänne kaduille ja sitten alkoi tapahtua tosi hyviä asioita sen jälkeen. Reelskifin alku on kyllä jotenkin vähän hämmentävä. Mä tunsin Hannulan veljekset koulusta, Ilkan ja Wernerin, mutta en mitenkään hirveän hyvin, koska ne oli vuotta vanhemmalla luokalla. Miten niin kuin Reelskifi omasta mielestä tavallaan niin kuin täydentyi oli se, kun tajus, että Korpela Janne teki mun luokkakaverin Toivo Sokan pikkuveljen Taisto Sokan kanssa BMX-videon ja Janne oli sit kuvannut ja tuottanut sen. Mä olin silleen, että wow, että tää on niin kuin pysäyttävän hyvä, että mitä hittoa, että tää pitäisi jollain tavalla nyt niin kuin hoitaa myös tää jäbä kuvaa näitä laskujuttuja. Ja sit mä samalla hoksasin, että Jannehan on tulossa seuraavana syksynä normaalikoulun lukioon, eli sama lukio, missä Vertsu opiskeli. Olisinko mä Jannelle vai Vertsulle vaan molemmille sanonut, että hei, teidän kannattaisi tehdä jotain yhdessä. Tästä voi tulla niin kuin tekijöitänsä suurempaa. Ja sitten mä muistin tällaisen keskustelun siinä syksynä ennen ekaa Reelskifin kautta, että me nähtiin jossain Vertsun kanssa sattumalta ja jotenkin fiilisteltiin vain sitä, että joo, että kyllä me sitten niinku talvella ruvetaan kuvaamaan laskemista. Ja se tuntui tosi semmoiselta niinku selkeältä suunnitelmalta. Ja sitten kun se talvi lähti käyntiin, niin me ruvettiin kyllä touhuamaan alusta asti ihan kunnolla. Me tehtiin pari tällaista lämmittelyedittiä ennen ensimmäistä Reelskifiä. Silloin mä itse asiassa myös tapasin Juhon ensimmäisen kerran. Me käteltiin, esittäydyttiin ja ruvettiin suoraan kuvaamaan temppuja ilman suurempia small talkkeja. Se oli loistava aloitus pitkälle yhteistyölle ja ystävyydelle.
kyllä. Moneskohan se oli? Mitkä on helppo. Fiilis? Hyvä fiilis. Vielä avaat 5 minuuttia aikaa kuvata. Olisiko tätä yhdellä suksella? Homma on tavallaan siitä lähtenyt ja tutustuminen on lähtenyt käyntiin. Ja sit se on niinku vaan ollut ihan luonnollista, että totta kai Janne on tässä mukana. Ja sit myös Juho on sattunut sieltä ja totta kai Juho on tässä mukana. Mulle ainakin oli yllättävää, että sit niinku tää porukka niinku rupesi yhdessä toimimaan. Siinä oli se vaihe, että Juho oli tämmönen niinku vähän outo kilpailija, josta, ja sitten ne onkin samassa porukassa, että se tuntui hyvältä. Niin me aloitettiin se tavallaan aika tavoitteellisesti, jos miettii, että se porukka ei tullut sen takia yhteen, että me oltiin kaikki niin kuin parhaita kavereita, vaan se tuli enemmänkin sen takia yhteen, että mä tiesin, että pojat osaa laskea, ja toisaalta ne luotti siihen, että mä osaan kuvata ja editoida. Ja sitten me tehtiin alussa se merkittävä päätös, että me ei haluta tehdä samanlaista laskettelupätkää kuin muut. Me halutaan tehdä jotain luovaa, me halutaan tehdä jotain erilaista, me halutaan kuvata laskettelurinteiden ulkopuolella. Tietyllä tapaa siinä hetkessä ne ei tuntunut isoilta päätöksiltä, mutta jos katsoo jälkikäteen, niin Räskifistä olisi voinut tulla tosi erinäköinen juttu, jos me oltaisiin tehty nuo päätökset eri lailla. Sinä talvena, kun me käytännössä ruvettiin itse tekemään Räskifi-videoita, niin me oltiin ihan jonkun verran myös mukana just Nipvitsin kuvauksissa, niin kuin minä, Ilkka ja Werneri. Sitten tuntui siltä vaan, että kaikki spotit, minne me mennään, niin se homma on tosi niin kuin luontevaa, mutta myös ne shotit, mitä saatiin, niin ne oli silleen nopeasti purkki ja kaikki oli tosi omalaatuisia ja just sitä taattua Rinskifi-tavaraa. Ja se tuntui siltä, että me saatiin ihan hetkessä tavallaan, olisikohan se ollut joku 5-6 käyttistemppua, tuntui silleen puoli ilmaiselta. Ja se oli se, että vau, wow, että nämä äijät kyllä osaa toimittaa. Ja muistaa myös niin kuin sen yksittäisen näistä tempuista, niin kuin minkä Juho teki, oli valotolmasta kiinni ja tekee kakkosen sellaiseen kinkkiin ja ihan smoothisti koko häiskä loppuun asti ja sitten jakso loppuu näin. Se oli myös niin kuin sellainen nice. Niiden tekeminen oli tosi ammattimaista. Niillä oli rima korkealle ja kun ne meni jonnekin spotille, niin ne nosti katseen ylös ja katsoi niin kuin isoja juttuja ja mietti isoja niin kuin, että se, että miten me lapioidaan tästä monta tuntia tähän joku juttu. Ja ehkä myös se yksi syy, minkä takia tuntui hyvältä ruveta tekemään omaa juttua, oli se, että ei nyt niin paljon mietitä, että mitä me tehdään, vaan tehdään vaan. Silleen, että kaikki saa tehdä temppuja, otetaan kaikille shotit. Ja silleen, että ei jaksa raksaa ihan niin pitkään, että voitaisiko nyt vaan jo vetää toi helppo ja kivan näköinen spotti. No ehkä se oli just semmoista aika rakkaudesta lajiin meininkiä tai silleen, että just olisikohan Juho ollut silloin niin kuin täysikäinen. Mä olin ainut kyllä oli vielä edes ajokortti, eikä mullakaan ollut oikeastaan autoa käytössä. Meillä ei ollut käytössä välttämättä autoa, meillä ei ollut vinssiä, meillä ei ollut valoja, meillä ei ollut edes omia kameroita alussa. Bussikyydit tuli tutuiksi ja onhan se aikamoista kantaa niitä kaikkia lapioita ja kamoja. Musta tuntuu, että siinä oli jotenkin pohjana semmoinen ihan loputon into. Ja sitten se on ollut niinku just sellaista, että me ollaan kuvattu paljon Jyväskylässä niinku Harjulla. Sitten kun me ollaan oltu kuvaamassa siinä, niin sitten me ollaan menty johonkin viereen, että hei, tässä olisi vielä mahku tehdä jotain. Me ollaan vaan niinku menty silleen hirveästi niinku suunnittelematta tai ainakaan suunnittelematta liikaa. Me ei tavallaan ihan hirveästi oikeasti tietty, mitä me tehtiin. Me ollaan ruvettu oppimaan pikkuhiljaa kyllä aika paljon. Aika oli vähän enemmän kuin nykyään, kun ei ollut töitä eikä perheitä. Eikä lukioonkaan ihan hirveästi aikaa mennyt lopulta, niin asuttiin kaikki varmaan 5 kilometrin säteellä toisistaan. Se, että me käytännössä asuttiin vielä kaikki porukoilla. Ei paljon ollut silloin jotenkin velvollisuuksia yhtään kellekään, vaan se, että mua kiinnostaa nyt mennä laskemaan ja kuvaamaan, niin aikaa oli käytössä ihan sikana. Se oli ihan puhasta intohimotoimintaa. Ei meillä niin kuin ole todellakaan just silloin alkuvaiheessa ollut semmoista suuntaa, että mitä me tullaan tekemään, vaan se on niin kuin muodostunut siinä niin kuin ajan saatossa. Ei me olla otettu sitä niin tosissaan aluksi. Homma on vaan kasvanut ja sitten yhtäkkiä ollaankin otettu tosi tosissaan. Jälkeenpäin kun katsoo jotain niitä ekoja jaksoja, niin kyllä siellä on jotain sellaisia juttuja, mistä niin kuin nykyään ehkä vähän silleen, että
että olisi se rima voinut olla korkeammallakin. Ja vaikka sitten tietyllä tapaa on silleen, että hyvää settiä me ollaan tehty alusta asti. Mutta se vaihtelu on myös ehkä ollut iso. Ja tavallaan, että ei me nyt olla hirveästi shotteja jätetty käyttämättä esimerkiksi, me ollaan jotain kuvattu. Werneri! Moi! Yeah. No, Ile. Moi, mitä kuuluu? Ihan aie. Ai vittu. Oi vittu, sori. Anna mä laitan pyörimyssotin. Okay. No niin, nyt lähtee. Se viiden vuoden. Se on hyvä juttu. Yksi merkittävä kohta Realskifin historiassa on ehdottomasti se, kun me saatiin mukaan toinen kuvaaja, Anton. Pojat oli jo yhden kauden kuvannut Skifiä ja siinä oli se 3 episodia tehty ja sitten mä tunsin Antun hyvin koulusta. Me oltiin tehty jo itse asiassa pari videoa yhdessä, missä Anton parkouraa ja mä kuvaan. Mutta sen lisäksi Antsu oli sitten myös itse innostunut kuvaamisesta ja se teki kaikennäköisiä pikkuprojekteja itse. Sitten kun me kuvattiin niitä parkour-videoita sun muita, niin siinä tuli semmoinen fiilis usein, että kun jouduttiin kuvaamaan sama temppu kahdesti, että saatiin 2 eri kuvakulmaa, niin sitten kun mä tiesin, että Janne oli yksin kuvaamassa Juhoa ja Ileä Vertsua, niin mä ajattelin, että varmaan se toinen kuvakulma olisi aika siisti saada niin kuin samalla kertaa, että se temppu olisi oikeasti se sama. Sitten mä menin spotille, Juho ja Ile Vertsu oli sellaisia, tiesin vaan nimeltä ja rinteestä, mutta en tuntenut ketään. Sitten mä menin sinne, laitoin kameran, mulla oli ihan täydellinen kuvakulma sieltä. Ja sitten Juho ländä shotiin ja katoin, niin tarkennus ihan pielessä. Sitä ei sitten ikinä käytetty, mutta siitä sitten mentiin eteenpäin. Ja totta kai se, että saatiin toinen kuvaaja, toinen kuvakulma ja niin kuin toinen taiteellinen visio kameran taakse, niin on ollut ehdottomasti tosi tärkeä asia. Se on tietenkin jännä. Silloin kun me ruvettiin kuvailemaan, niin en mä ollut oikein ollut tekemisissä huonojen kuvaajien kanssa. Mä en tavallaan sitten edes niinku tajunnut sitä, miten me etuoikeutettu mä olin siitä, että mua kuvasi tollaiset kuvaajat. Tai musta tuntuu, että maailmassa on paljon laskijoita, joita varmasti höllisi, että niillä olisi tollaiset kuvaajat. Niin se on aika crazy, että tavallaan mä oon saanut sen, niin me ollaan Ilka ja Vertsun kanssa saatu se. Jos miettii sellaisia hetkiä, missä on tullut se fiilis, että okei, niin kuin Realskifi on jollain tapaa lyönyt läpi tai me ollaan niin kuin tietyllä tapaa saavutettu jotain, niin niitä on tavallaan aika monta ja ne on ehkä enemmän semmoisia pieniä yksittäisiä hetkiä. Ehkä ensimmäinen hetki itsellä oli se, että kun me julkaistiin meidän eka episodi, niin se, että joku oikeasti katsoi sitä. Mä ehkä sen, niin kuin sen varsinaisen läpilyönnin niin kuin ajoittaisin sit siihen, kun me ollaan se 3. episodi kuvannut. Tämä voi olla kaukaa haettua, mutta mulla on sellainen mielikuva, että yksi iso tekijä on siinä se, että Jon Olsson on omassa videoblogissaan jakanut sen. Ja se on saanut ihan hirveästi katsoja niin kuin sen pohjalta. Ja tosi hyvää palautetta. Ja se on niin kuin se hetki, minkä mä yhdistän siihen niin kuin läpilyöntiin. Se oli varmaan semmoinen, missä tajusi ensimmäistä kertaa, että vau, että tässähän niin kuin, meitähän katsotaan tuolla maailmallakin ja näin. The first real ski video I ever watched was episode 3, and that one made a huge impression on me because it was so unique and just so wildly different than all the other ski edits that were available then. Just being blown away by the tricks these guys were doing in Finland with hardly any snow, but it was the most entertaining thing to watch. Ainakin siinä vaiheessa, kun meillä oli niinku ensi iltoja baarissa ja sinne tuli oikeasti ihmisiä katsoa meidän 5 minuutin video, niin kyllä siinä oli semmoinen fiilis, että ollaan me tehty jotain aika siistiä. Niin kyllä varmaan niissä ensi-illoissa on ollut niin kuin paras fiilis Realskifistä. Sitten varsinkin, kun on ollut sellainen pätkä vielä, mistä on ollut niin kuin tosi tosi ylpeä. Ja siinä on ehkä ollut niin kuin itseltä just jotain tosi kovia temppuja. Kuullut, kuinka yleisö on niin kuin syttynyt niihin temppuihin. Aina kun sai sen videon siihen pisteeseen, että okei, nyt mä niin kuin pistän tämän pojille näytille ja katsotaan, mitä ne tykkää. Niin kyllä niistä tuli aina se fiilis, että okei, että me ollaan oikeasti menty eteenpäin, tämä jälki näyttää paremmalta. Ja se niinku, sit osaltaan myös niinku näkyi siinä, että myös katsojat tykkäsivät niistä enemmän, mutta kyllä se niinku vahvin tunne tuli mulla aina itseltä, että mä olin silleen, että okei, tämä on paremman näköistä, ja mä oon tästä itse enemmän ylpeä kuin aikaisemmista pätkistä. Taisi olla vuosi 2013, kun me saatiin kutsu Play Streets -kisaan Itävaltaan. Siinä tehdään semmoinen niin älytön rata keskelle kaupunkia ja siellä on tyyliin 10 000 katsoja paikalla ja siellä on oikeasti niin maailman starat laskijat paikalla ja siis on täys random juttu, että me saatiin sinne kutsu. Minä, Ilkka ja Werneri oltiin tyyliin 4 huonoimman joukossa, eihän me ihan pärjätty. Mutta siis se juttu oli se, että sen kisan jälkeen siellä maalialueella
paikalliset jotkut junnut tuli kysymään meiltä, että hei, saadaanko yhteiskuvaa Realskifin kanssa? Ja ne otti siitä läheltä tyyli ensimmäisen ihmisen, kenet ne löysi, pyysi sitä, että voit sä ottaa tämän kuvan, että me halutaan fanikuvaa Realskifin kanssa. Ja se, kenet pyydettiin ottamaan se kuva, kenet ne paikalliset pyysi, niin se oli Nick Köpper, joka oli tyyliin siinä vaiheessa voittanut varmaan 2 kertaa putkeen slopestylein kultaa X Gamesissa. Siinä vaan fiilisteltiin sitä Ilea Wertzon kanssa sille, että noi halusivat laittaa meidän kanssa tämän kuvan, että ne olisi voinut valita tästä maalialueelta aika monta muuta tyyppiä. Me tehtiin Level 1 leffaan oma partti. Se oli jotenkin sairaan iso juttu silloin aikoinaan. Jos olisit 10 vuotta sitten tullut kysymään multa, että mikä olisi mun mielestä siisteintä, mitä mä voisin mun omalla laskemisella saavuttaa, niin mä olisin oikeasti ehkä sanonut silloin, että top 1 juttu olisi päästä Level 1 leffaan mukaan. Siinä yönä, kun oli kuullut siitä, että tämmöinen voisi toteutua, niin ei meinannut uni tulla, kun oli aika täpinöissä. Josh Berman laittoi meille mailia. Se oli pongannut meidän videot ja kysyi, että kiinnostaako tehdä niiden seuraavan kauden leffaan partti. Ja no, meitähän kiinnosti. Ja sit sitä rupesi tietenkin miettimään silleen, että vau, että onkohan kukaan muu suomalainen ollut niiden leffassa tai onko tämmöistäkään käynyt, että ne on niinku kysynyt jotain laskuporukkaa niinku liittymään kerralla. Kyllä se tuntui niinku tosi hienolta. Level 1 on ollut semmoinen tuotantoyhtiö, mitä silloin katsoi itse ylöspäin tosi paljon. Ja sitten yhtäkkiä me oltiin huomassa niiden kanssa pätkää ihan oikeaan lasketteluelokuvaan, mikä tuntui jotenkin isolta. Mä sitten varmaan 2-3 viikkoa ennen niin kaaduin silleen, että mulla toi kämmenluu murtu tosta oikeasta kädestä. Semmoinen aika vähänpätäinen. No sit mulla oli se käsi kipsissä, kun Level 1 tuli Suomeen, mutta kyllä mä sitten jotain sain kuvailtua. Tietenkin vähän yritin kipsiä varoa, eikä sille mitään kolhuja sitten tullutkaan. Mutta sieltä voi spotata villasukaan mun kädestä kipsin suojana. Katsoa niitä temppuja, mitä mä oon siinä tehnyt. Siitäkin sitten selvittiin. Meille tuli mukaan videokuvaaja Antti Olofsson. Laskijaksi tuli Logan Imla ja valokuvaaja Nate Abbott, joka teki sitten myös tästä 8-9 sivun jutun freeskieriin, mikä oli myös semmoinen juttu, mistä oli itse todella fiiliksissä. Yhdeltä illalta siltä viikolta niin sellainen muisto, että on jonkun tempun niin kuin ländännyt, mutta sitten niin kuin, kun on mennyt nukkumaan, niin ei ole millään saanut unta, kun koko ajan niin kuin pyöritellyt sitä hommaa mielessä ja ollut niin kuin vielä 2 tuntia nukkumaan menosta ihan innoissaan siitä, että se homma on onnistunut. Me ollaan vuosien varrella aika paljon tykätty nauraa itsellemme. Se on hullu siistiä, että voi olla semmoinen niin kuin ilmapiiri, että jos jollain idea, niin innostutaan siitä ja lähdetään herkästi kokeilemaan, että ei liikaa niin kuin dumailla niitä ja olla se, että ei riitä nyt resurssit siihen, vaan että niin kuin oikeasti kokeillaan. Mutta kyllähän se välillä johtaa aika todella myös huonoihin ja naurettaviin lopputuloksiin. Yksi hyvä esimerkki siitä on se, kun me tehtiin meidän Level 1 -parttiin sellainen intro. Se oli sellainen story, että me tilattiin laskettelurobotti netistä tekemään temppuja, että kuvataan sitä, että ei tarvitse itse tehdä. No niin, menee! Tämä oli kyllä ehkä vähän rumaa, kun siinä ei ollut gräbiä. Niin, hei, täältä löytyy muhteen. Oi, onko siellä mitään muita gräbejä? Ei täällä kyllä oo. Musta tuntuu, että robotti ei voi tehdä mitään muuta kuin muhteen. Se toteutus ei ollut kaikin puolin ihan priimaa. Että siinä oli esimerkiksi hyvin aneeminen se tavallaan haastisasetelma, mikä siinä oltiin tehty kalsarit jalassa väsyneenä. Ja... Moro! Me ollaan Real Skifi ja nyt mä kerrotaan teille juttu siitä, kuinka Logan Imla huijas meitä. Kaikki alkoi siitä, kun Verni mursi oikein kätensä. Sen jälkeen Level 1 itse kysyi meitä tekemään pätkän niiden leffaa, mutta meillä tuli sellainen pikku ongelma, että meitä pelotti, että Verts olisi... ollut huonona. Vertso olisi ollut huonona. Täytyy sanoa, että sinun kun se leffa tuli ulos, niin se ei ollut ihan älyttömän iso yllätys, kun se intro oli jätetty siitä pois. Siihen tuli lopulta semmoinen intro siihen leffaan, siihen meidän parttiin, jossa Logan puhuu sian saksaa.
Ja se taas on puolestaan sellainen idea, jota me aikanaan, kun me ruvettiin kuvaa meidän ykkösjaksoa, ja me haluttiin tehdä siihen intro, niin me ajateltiin silloin, että me tehdään just sama, että mä puhun siinä, mitä sattuu, ja tekstitään siihen se meidän juttu. Ja Hatula si kata mene. Habudu atutula kattu shudu. Terveiset vaan Josh Bermanille, että se on ihan ok, että et käyttänyt sitä meidän introa. We're actually doing an interview with all of the boys right now. Hello, Chess. Cool. Tell them I say what up, high fives, and yeah, I won't call you again. Everybody, everybody say hi, Josh. Hi, Josh. Hi, Josh. Sattu taas niinku yllättävän vähän. No kuvaajana oikeastaan aika usein niinku ne olosuhteet on jopa pahemmat kuin laskijalla, koska laskijat pysyy niin pitkään lämpimänä, kun ne niinku touhuaa siinä, mutta sitten jos itse on vaikka 5 tuntia jalustan takana putkeen, kun on -20, niin siinä niinku aika kylmä kyllä tulee. Ja yksi niinku hyvä esimerkki tästä on, me oltiin Suolahdessa ja me oltiin tyylin koko päivä jo kuvattu, ja sitten me mentiin puolen yön maissa sinne, koska piti olla pimeällä paikalla, ja ettei olisi hirveästi ihmisiä, niin sitten siellä oli semmoinen multikinkki, mitä lähdettiin vetämään, ja varmaan 5 tuntia sitä vedettiin ilman ruokaa, koska koko ajan oli niin lähellä se temppu, että ei haluttu katkaista sitä flowta. Ja sitten oli aivan järkyttävä nälkä, ihan törkeen kylmä, ja kello oli 5 aamulla, aivan pimeätä. Ja sitten Juho vielä sai sen tempun jo niin, kuin niin lähelle, että tuuletukset jo alkoi, mutta sitten se kusi viime hetkellä. Ja loppujen lopuksi me saatiin sieltä joku yksi shotti, mihin oltiin sille ihan ok tyytyväisiä. Sitten kun oli joskus 6 aamulla kotona, niin oli kyllä kuollut olo siinä vaiheessa. Yksi aika rankka kuvauspäivä oli silloin, kun kuvattiin kesällä traktoreiden kanssa. Silloin mun mielestä herätyskello herätti 4:00. Ja sitten sen kuvauspäivän kesto oli tyyliin 16 tuntia. Sitten niin kun lämpötila nousee varmaan niin kun ihan melkein 30, ellei vähän ylikin. Aivan sairaan kuuma, ihan hitosti hyttysiä yes! Siellä maatilalla, missä kuvattiin. Se vei kyllä voimat ja sen jälkeen tuli kyllä uni. Ehkä äärimmäiset kuvausolosuhteet, mitkä mulla on jäänyt mieleen, on se, kun me oltiin kuvaamassa Rovaniemellä viikko. Siellä oli jotain 30 astetta pakkasta. Meillä oli vähän vastoinkäymisiä. Meillä puhkesi autosta rengas. Meidän vinssi ei mennyt oikein toimia niin kovilla pakkasilla. Ja me vaan vietettiin tosi paljon aikaa ulkona. Laitettiin päälle kaikki vaatteet, mitä löytyi. Kylmimpänä päivänä mä muistan, mä laskin, että mulla oli 27 vaatetta päällä. Koska mä olin päättänyt, että mä en palele, niin mä vaan laitoin ihan sikana päälle. Ja mulla oli esimerkiksi 3 takkia päällekkäin, siis toppatakkia. Ja Jannen 4/6 kuomat ja 3 villasukat siellä alla, ja mulla ei ollut kylmä. Miten se menee? Vaikka Rooma rakennettiin päivässä, niin kyllä sekin rakennettiin pala kerralla. Onko se totta, että Rooma rakennettiin päivässä? Varpaat palelee ihan sikana. Oli jotenkin hauska olla mukana Realskifin reissulla ihan vaan sen takia, koska se on myös niin erikoista ajan viettämistä ja se on niin erikoista matkustamista. Tuli tehtyä asioita, joita muuten elämässä ei tekisi. Me muun muassa monta tuntia yöllä rakennettiin sitä sellaista juissiseinää. Kun se homma annettiin, niin siinä oltiin mukana ja ei sitä kyseenalaistettu, mutta kaikenlaisia outoja juttuja Realskifin matkassa. Yes! Kyllä! Vanha kunnon täyskat. Sinne jäi vielä! Alkaa olemaan tää päivä paketissa. Paljon meidän kello näyttää?
Ei mitään tietoa, varmaan jotain 5. Hauskoin reissu oli varmaan, kun meidän sponsori Fisherman's Friend vei meidät Saksaan Strongman Run estejuoksu kilpailuun, josta kuvattiin sitten video ja oltiin siellä vientäen hotellissa, kaikilla oma hotellihuone. Niin se oli jotenkin ehkä absurdi reissu, koska se ei liittynyt mitenkään lasketteluun ja se oli vaan niin kuin ihan huikea niin kuin lomareissu periaatteessa. Me oltiin Oulussa kuvausreissulla, me oltiin oltu siellä jo monta päivää ja se oli ollut hyvä reissu, me oltiin saatu paljon aikaa ja reissun päätteeksi rupeaa yleensä olemaan aika väsynyt. Ja meillä oli viimeinen päivä, viimeinen spotti. Mä tein eka flättärin siihen seinään silleen ja sit vaihdettiin temppu, että mä rupesin koittaa sellaista seinällä liukuvaa tuplabäkkäriä siinä. Aika pian sitten tuli semmoinen olo, että kyllä se on mahdollista. Sitten taas aika pian tuli semmoinen olo, että se ei ole kyllä ihan helppo. Otan sen kerran pyöriin aivan täysin ja sit vaan niinku päälle, niin tälle kosaan. Oli kohta se, että kyllä me tää tehdään. Kyllä me tää työstetään porukan. Oli se, että kyllä väsyttää ihan sikana eikä jaksaisi enää yhtäkään vetoa. Se hetki silloin, kun se lopulta napsahti, siinä purkautui jotenkin isoja fiiliksiä siitä tavallaan, siitä kaikista väsymyksestä ja siitä helpotuksesta ja siitä. Ja se oli aika siistiä, että meidän reissu päättyi just siihen. Mitä? Come on, Juho! Oliko edes hyvä? Oliko edes monta? Se oli muuten ilä Jarmo Myllyksen. Oikeesti, tää oli omistettu Jarmo Myllykselle. Mä tiedän, että mä menen tonne, et mä en näe sitä sinusta. Niin se jumeen, jätkä sais vähän vähän. Ai vitsi. No siis aika usein on kuumottanut niinku laskijoiden puolesta, mut sit toisaalta yllättävän usein on myös niin, että ei kuumata, koska mä tiedän, että ne tietää, mitä ne tekee. Ja niinku pojat on tosi fiksuja, ne tietää, että missä niinku menee rajat. Jotenkin on semmonen vahva luotto Juhoon, että hän on harkitsevainen ja hän niinku ei tee temppuja ennen kuin kokee, että hän hallitsee ne. Et ei ole sellainen yltiöpäinen hurjapää, vaan suunnittelee tarkasti ja miettii, miten tekee. Ja jotenkin tietää ja tuntee omat rajansa ja hallitsee kehonsa. Tänä päivänä musta tuntuu, että mä oon älyttömän laskelmoiva. Ja mä tunnen älyttömän hyvin mun rajat. Ja se on sekä hienoa että ärsyttävää. En mä tiedä, mehän ei tiedetä, kun me ei olla oltu niissä kuvauksissa, että ollaanko yritetty semmoisia vähän vaikeampia, mutta että mulla on ainakin niin kuin tullut enemmän semmoinen olo, että kumpikin tietää ne omat rajansa. Pitäisi haastatella poikia tarkemmin, että onko sellaista vaarallista riskijuttua sitten tapahtunut jotain, niin kuin, josta ei ole niin kuin ollenkaan tietoa. Niin, nyt he uskaltaisi ehkä kertoa. Kuulostaa kivulialta. Tässä on kylki tähän. Ouch. Jos sä teet oman taitotasos mukaan asioita, niin ei laskettelu ole kovinkaan vaarallista. Mutta kannattaa nyt hyvänä aika se kypärä pitää päässä ja sitten ne niinku muitakin suojaa, jos tuntuu siltä. Juholle oli jo sääntönä silloin nuorempana, että pomppia saa, mutta niskoja ei saa katkaista. Mä ajattelin, että kädet ja jalat, ne parantuu kyllä, mutta niskat on sellainen tärkeä paikka, että ei saa katkaista. Kyllä toi niinku vaikuttaa tähän jatkomotivaatioon.
No siis ihan varmasti. Se on tää käsi, millä se flippi tehdään ja se ei tällä hetkellä niin kovin herkällä tatsilla. Ihan sika hyvä, kato herkkyys käveistä. Ei se vaarallisuus tule sitä lajista tavalla, että jos joku tyyppi on hazardi, niin mitä tahansa se harrastaa, niin se on hazardia. Ja sitten taas jos joku tyyppi ei ole enemmän laskelmoiva, niin se on laskelmoiva kaikessa, mitä se tekee. Laskettelu on just niin vaarallista, kun sä teet siitä itsellesi. Mähän en itse tee voltteja. Mä en uskalla tehdä niitä. Mun mielestä se on, niinku, se on vaarallista. Mut sitten taas toisaalta joku ei tee mitään reilitemppuja, mitä mä teen sit taas enemmän kuin mielelläni. Aika paljon helpotti, kun pojat sit sanoi, että ne ei niinku pään yli tee näitä temppuja. Ja näytti, että Juho teki näitä vaikeampia temppuja, että se tietenkin Juhonkin puolesta jonkin verran on huolta ollut, mutta nekin on sitten onneksi ollut enemmän näitä polvijuttuja. Joo, hän loukkaantui sitten kyllä. Mä muistan sen ensimmäisen kerran, kun hän sitten kaatui kunnolla jossakin kisassa ja polvi vääntyi ja sitten hän joutui leikkaukseen. Silloin tuntui niin kuin siltä, että olisiko tätä harrastusta nyt siitä niin kuin jotenkin panna tauolle. Mutta olihan aikamoisia vaiheita ja sitten kun se polvi meni uudestaan vielä sitten muutaman vuoden päästä ja leikattiin, niin tuntui, että jokohan nämä loppuna tämä harrastus. Mutta ei se vaan siihenkään, joo sinnikkäästi vielä, kuntoutti sitten itse siitäkin. Mähän olen päässyt niin aika vähällä. Mä oon varmaan kaatunut Realskifi-laskijoista eniten. Tai musta tuntuu, että ainakin meillä kaikilla on sellainen käsitys. Mua pelottaa meidän laskijoiden puolesta onneksi aika harvoin. Yksi hetki on se, kun Vertsu oli Lohikosken kääntymällä kinkillä tekemässä transferia ekaa kertaa talvella. Se oli jotenkin mulle semmoinen temppu, että ei vitsi, että tuossa voi niinku oikeasti jotenkin käydä tosi ikävästi. Ja tohon niinku, jos tuohon nyt niinku säkittää, niin se on kyllä niinku todella kivuliasta. Se meni muistaakseni silloin ihan hyvin, mutta sitten kun me mentiin kuvaan samaa spottia kesällä, jolloin mua ei enää pelottanut, koska Vertsu oli tehnyt sen jo talvella, niin sit silloin nämä mun pelot kävi toteen ja Vertsu jänisti yhden kerran ja otti aika ikävän näköiset pannut siihen reiliin. Kassitus oli se, joka tietenkään ei ole kovin terveellinen, mutta niin tota... Ile, kun painoi Tukholman kapeinta kujaa ilman lunta, niin siinä kyllä tiesi, että ei hyvin käy. Ja siinä vaan toivo oikeastaan, että niin kuin vahinko mikä sattuu, niin on mahdollisimman pieni. Sieltä on yksi semmoinen aika raju pannu, kun kuvattiin Valtran kanssa. Traktori vetää vauhtia ja köyden perässä roikutaan. Siinä reilin päällä se köysi niin kuin kiristyy ja sitten se nykäs. Niin mä lensin siitä niin kuin eteenpäin silleen, niin kuin kuperkeikalla tavallaan ja löin pääni siihen alastuloon. Nyt tuli kyllä aivota. Ilekä bitti harjulla semmoisen metalliaidan yli reiliin. Se oli aika niin kuin hiuksia nostattava se, kun traktori ajaa vastaan ja sit siitä yli pitää hypätä. Mä niin kuin pystyn järkeilemään itselleni sen, että okei, Juha pystyy väistämään ton traktori, jos ajoitus on huono ja sen ei niin kuin pakko hypätä. Mutta sitten jotenkin siitä huolimatta mulle tuli vaan semmoinen fiilis, että tämä on vaan jotenkin ihan käsittämättömän kuumottavaa. Juha all of a sudden said, should we do it? If you're ready, then yeah, let's do it. And he said, I remember the last thing he said to me was, don't worry about me, I'll be the one who turns away if there's an emergency. So my job was simple, to drive at 20k with the cruise control in the tractor and just hit the bloody jump with the huge plow in the front of the tractor. And I can simply say I've never been so scared in my entire life. There we are, we set off, I start driving down there, get to Ilka's point and Ilka drops his hand and here comes Juha. Next thing I know there's two atomic skis like right in front of the windscreen, like, oh! And then look in the mirror and I see him sort of just land in the back of the trailer because he was going faster than we'd originally planned. I see him disappear behind the trailer. I manage to slam on the brakes to stop in time, look again in the mirror and he's stood up. I'm like, holy cow,
he's still alive. Ja tähän liittyy vielä semmoinen hauska juttu, että kyllä se Juhokin kuumotti. Nimittäin sitä ei ollut todellakaan tarkoitus hypätä niin pahasti yli, mitä Juho hyppäsi. Se alastulo olisi tullut hyvin sinne, sinne traktorin perävaunuun, mutta sitten se tulikin vähän yli. So just when landed in carousel? Well, not really. So also got yhtään. So I barely touched it with my tips. This. I don't know which one to watch first. Just tommonen nihke. Todella vaikea alkaa miettiä mitään yksittäisiä lempitemppoja, koska niin monesti on ollut ihan hullun fiiliksissä jostain tempuista, mitä on ländätty. Ja kyllähän sieltä on jäänyt niitä muutamia sellaisia, ainakin mulle niin se klassikkokohtauksia mieleen. Tietysti se Leppäveden maasillalta, sillalta kun siellä vedetään traktorilla. Hiihtäjä menee siellä veden päällä. Ja... A road in Finland, a main road. No small road, a main road. A very big road. One of the most important roads in Finland. And everybody's asked me, by the way, where did I get permission for this? In Finnish, we always say, so help on pyydä anteeksi, kun lupa. That's kind of what we did, right? So I was constantly sat in the tractor cab thinking, what if the police come past now? Will this even work? Am I going to end up in prison by the end of today? Am I going to be working for Valtra when they hear what I've done with this? I had no idea whether we could do it. Juho had asked me before, can we go fast enough? I was like, I think so, but we'll find out. By the end, we were going flat out in the tractor, which is over 50k. And I just remember this one car came past, and I remember still being amazed. They didn't even stop to look at what we were doing. Se oli jotenkin kokonaisuutena, niin kuin, se oli niin absurdi, että me tehtiin jotain sellaista. Siinä pääsi niin kuin tekemään semmoisen jutun, mitä ei niin kuin varmasti tulisi ikinä muuten tehty. Jatka vaan, hyvä. Sitten se tempo, missä Ile reilaa monolla reiliä ja hyppää siitä sukseen, jolla se jatkaa sen reilin reilaamista. Vetää reiliin skislaidin monolla. Eikä veä. Kun ei voi vetää skislaidin monolla, kun se on monoslaidi. Se kun Ile liuku monolla, hänkkää Riihivuoressa ja siitä hyppäsi sukseen, mikä oli siinä reilin päällä ja liuku loppuun. Sitä mä kelasin mä silleen, että ei, miten tuon mahdollista tehdä. Se oli sairasta. Ehkä jos yksi kovin oma temppu pitää sanoa, niin voisi melkein olla se, kun mä kesällä vedän semmoisen yhden reilin, mikä on semmoisen niin kuin kukkaistutuksen vieressä tai puskaistutuksen vieressä. Mutta siinä on semmoinen pikku twisti, että mä lähden siihen lonkkarin päältä ja mä ländään lonkkarin päälle. Ja voin sanoa, että se ei ollut mikään helppo, mutta kuumottava se ainakin oli. Pahin mahdollinen, mikä tässä voi käydä. Pahin mahdollinen, mikä tässä voisi tapahtua, on se, että noset tökkää tuohon. Noset osuu tuohon aitaan. Siitä ei kyllä hyvää seuraa. Muistan, kun sillä spotilla oli, ja ennen kuin se oli koitettu se temppu, niin oli pikku jännä itselle, että mitä tuosta tulee. Mutta... Siis sehän on ylipäätään vähän semmoinen, kun sulla on hyppyri johonkin aitaan, niin kun sä vedet sen eka yrityksen, niin siitä on niin kuin pakko mennä voltilla. Tai sieltä ei sitä oikein voinut testaa mitenkään muuten. Sen verran mä olin nuori ja peloton silloin vielä, että mä vaan lähdin kokeilemaan. Se tuntui ihan crazyltä, se tavallaan se impakti ja miten se heitti mut siitä, niin se oli niinku ihan silleen, musta tuntui, että mä vaan huusin sen jälkeen.
Ja siitä muutama yrkkä meni eteenpäin, sitä hiottiin ja sitten se tuli, niinku, se tuli todella nappiin siihen alas. Ja... Sitten toinen vähän samanlainen on semmoinen, että oli semmoinen parru korkealla, mistä Juho otti kiinni käsillä ja teki siitä takaperivoltin, niin siinä oli kanssa vähän silleen, että ai, mutta kyllä se aina vaan ne voltit tekee ja tulee yleensä aika jaloilleensakin, niin ne on ollut hienoja juttuja. Ja... Ehkä Juholta paras temppu on mun mielestä sellainen, kun se vetää tota Bäckerin stalliin ja sitten siitä taitaa vetää kolmosen ulos. Se on siis ihan törkeen vaikea temppu ja törkeen siisti. Mutta siitä ehkä parhaimman tekee vielä se, että siinä klipissä, miten se on leikattu, niin siinä näkyy, kun tota lumet lentää hullu hyvin suksista, kun se kolmonen lähtee pois siitä stallista. Werneri tekee eskimokäännöksen mun vanhalla kajakilla. Kajakilla eskimokäännöksen ja Ile reilaa sen kajakin tota, pohjan ja mä käännyn takaisin. Niin siitä mä oon tyytyväinen sen takia, että mä harjoittelin sen eskimokäännöksen sitä varten ja se onnistui sitten ihan hyvin. Niin sen koomien en ole paljon eskimokäännöksiä tehnyt, mutta ehkä ihan hyödyllinen taito jossain tulevaisuudessa voi olla. Vertsulta se Rovaniemellä, kun se hyppää bussiin päälle ja bussin päältä sellaiseen pikkukoppiin, joka on, niin kuin, on ihan hullu juttu oikeesti. Ja siis mä muistan, joku ei edes, niin kuin, joku luuli, että se oli editoitu, että se ei olisi ollut oikein. Se kun Vertsu hyppäs Harjun suihkulähteen kaiteelta suihkulähteen 20-30 senttiä syvään altaaseen, on kyllä jotenkin edelleen ihan käsittämätön temppu, mistä mä oon kyllä niin kuin fiiliksissä. Ehkä itsellä sitten just noin, no meillä on ollut lempinimi Transferneri joskus, kun mä oon tehnyt transfereita, eli hypännyt niin kuin kaiteelta toiselta kaidelta toisen puolelle. Ne on ollut semmosia ehkä, mitkä on sitten niin kuin lopputulos tyydyttänyt itteen, kun on katsonut. Kiitos! Wernerin kesä transfer Koskenharjun kentän siihen kääntyvään kinkkiin. Se on aivan älytä. Mä en ymmärrä. Kuka sitä lähtee vetämään? Tariseks käsiin? Vähän tommoista pientä. Onko olo helpottunut? Oh. Jos niinku ihan kokonaisia videoita pitää miettiä, niin on aika vaikea sanoa, mikä on mun lemppari. Mulla on niinku muutamakin meidän pätkistä, mitkä on jäänyt vahvemmin mieleen, mutta ehkä lemppari on episode 8. Sen kun katsoo, niin siltä vaan tulee vähän kylmät väreet. Ja niinku, siinä on jotenkin se fiilis, on saatu hyvin vankittua siihen. Siinä on hullun siistejä temppuja. Se biisi on ihan hullun siisti. Se taisi muistaakseni olla niinku eka kertaa, kun mä sain, niinku, tai mun biisiehdotus valittiin siihen videoon, ja sit mä olin ihan fiiliksissä siitä silloin. Sitten meillä oli ensi ilta vielä paikallisessa baarissa Jyväskylässä siitä ja sinne tuli tosi paljon jengiä kattoon sitä. Siihen jotenkin kulminoituu niin paljon hyviä muistoja ja silleen niin kuin sellaista jotenkin fiilistä, niin se on kyllä ehkä mun lemppari. No varmaan niin kuin, jos pitää yksi nostaa, niin mä tykkään noista kesäpätkistä niin kuin tosi paljon. Ja mulla on varmaan eniten intoa, mä haluaisin tehdä semmosia lisääkin. Mutta ne on myös kaikista haastavimpia tehdä. Mutta semmonen joku Realskifi Summer, niin se on varmaan mun lempipätkä, koska se on kokonaan kesällä ja siinä on ihan sairasta menoa ja se on tosi hyvää vetämistä. Mun lempi Realskifi-video on varmaankin se karanteenivideo. Siinä ei tavallaan ole mitenkään ehkä sille eeppiset temput, mutta se on vaan ideana mun mielestä niin hieno ja se ehkä kuvastaa sitä, millainen Juho on, niin sen takia mä tykkään siitä. Itselle taas se Teneet, niin se on mun mielestä se, edelleen se insinööri minussa, niin jäi ihmettelemään, että miten nämä oikein tehtiin. Ja sitten kun ajattelee vielä, että tämmöisellä Realskifi-porukalla ei ole niin kuin 100 stuntia siellä ammattinäyttelijöitä taustalla ja 15 tekniikkoa ja kaikkea, niin että miettii, että on kyllä mahtavasti tehty, toteutettu. Että, niin mä ihmettelin kaikki niitä, miten ne jotkut lapsinäyttelijät saadaan polkeen takaperin kaikkein. Mä ajattelin, että on toi aika haasteellista. Että ei... Meidän lapset tykkää erityisesti niistä
rinneopetusvideoista. Ne sanoo sitä, että ole kuin Timo-video. Ne ei ehkä niin jaksa katsoa hienoja temppuja, vaan ne tykkää tarinoista. Ja sitten sen takia ne tykkää myös siitä isin polvivideosta. Toinen, mikä mulla on jäänyt erityisesti mieleen, oli talviöinen tämmöinen niin kuin metsä. Se oli aivan huimaavan hieno. Multamäki-video, missä me kuvattiin otsalampujen valossa puuterilaskemista, oli semmoinen, mikä oli taas niin kuin Realskifin viemistä uuteen suuntaan. Ja se suunta oli semmoinen, mikä oli vaan niin kuin visuaalisesti mun mielestä tosi näyttävää. Täytyy sanoa, että niin kuin kaikki meidän videot on kyllä silleen mun mielestä tosi hyviä silleen, että välillä sitä aina päätyy. Tuntuu, että ehkä kerran vuodessa sitä päätyy vaan meidän kanavalle ja niin kuin katsoo niitä videoita. Ja sit niitä on niin kuin oikeasti siisti katsoa itsekin, niin kuin vaikka ne on nähnyt niin kuin kymmeniä kertoja varmaan. Niin. Että aina se on niin kuin se ihan ja paras, joka on se uusin. Ja tämä on nyt kyllä, että ei, tätä ei voi enää ylittää. Nyt tuli maksimi. Ja sitten kun tulee seuraa, ei kyllä, tämä oli muuten vielä niin parempi. Että tavallaan niin kuin... Ehkä mun lemppari on, ja on varmaan aina ollut, niin seuraava video. Realskifi on muuttunut aika paljon vuosien varrella. Se alkoi siitä, että me lähdettiin kuvaamaan katulaskettelua. Me ei tietty yhtään, mihin se johtaa. Yhtäkkiä ne videot rupesi saamaan katsojia. Saatiin niin kuin paljon näkyvyyttä ja sitä kautta sitten sponsoreita, niin se on niin kuin mahdollistanut aika hyvin, että ei ole mennyt ihan omasta selkänahasta se, että kun ollaan käyty Mäkkärissä syömässä kuvausten väleissä, vaan että sitten se on niin kuin muuttunut silleen isommaksi. Kyllä tämä homma silleen niin kuin muuttui semisti, kun Ile, Vertsu ja Janne muutti pois Jyväskylästä ja ei ollutkaan enää ihan niin helppo lähteä vaan kuvaamaan niin kuin tunnin varoitusajalla. Sitten se alkoi vaatia niin kuin enemmän organisointia ja niin kuin sille linjalle se sitten jäikin. Että... Sitten oli mielenkiintoista nähdä, kun vuosien varrella, kun nämä jotenkin tuntui, että se on niin kuin ammattimaistu tämä juttu, että kaikkia kohtauksia pojat oli selvästi niin kuin etukäteen miettinyt ja suunnitellut ja rakentanut ja näki, että tämä on, niin kuin, tämä on työtä. Kovaa duunia. Että se ei synny ihan itsestään ne jutut. Myöhempinä vuosina se toiminta on ollut jotenkin, se on saattanut olla tavallaan lopulta tosi erilaista kuin alkujaan. Sekä hyvässä että pahassa. Se on ihanaa, kun voi vaan mennä ovesta ulos tekemään sitä, mistä sä tykkäät, eikä niin kuin miettiä niin paljon. Mutta sitten toisaalta taas, jos meillä on joku sellainen valtradiili esimerkiksi, ei siihen päästä sillä, että me vähän tehdään suunnittelematta mitä huvittaa. Että tavallaan kyllä siihen tarvii jotain sellaista, niin kuin okei, pojat, mikä on tää juttu, nyt meillä on tällainen mahis, mitä tehdään. Joten koko se skaala kaikilla sillä tekemisellä, että minkälaista se voi olla, niin, kuin, niin se on jotenkin iso rikkaus. Ja että siellä on niitä niin kuin nihkeitä puolia ja siellä on niitä upeita puolia. Mutta tavallaan se on ollut mielenkiintoista nähdä jotenkin vähän niitä kaikkia. Yksi iso rajapyykki Realskifin historiassa on ehdottomasti se, että me ollaan saatu tehtyä tästä firma. Laskettelu-skeneessä kaupallisuus on pitkään ollut tietynlainen tabu ja sitä on vähän niin kuin haluttu ehkä jopa piilotella tai sitä ei välttämättä olla haluttu tuoda niin kuin liian näkyvästi esiin. Mutta me ollaan alusta asti tehty kaikki meidän temput ja videot tosi omalla tyylillä, niin me ollaan tavallaan voitu tehdä aika jopa absurdeja kaupallisia yhteistyötä ja tuotesijoittelu-diilejä. Ja siitä huolimatta meidän fanit on ollut ihan messissä niissä, niitä ei ole tuntunut haittaamaan se yhtään. Et miten tuommoinen projekti on onnistuttu tuotteistamaan, mun mielestä tosi poikkeuksellista. On pystytty jatkamaan niin pitkään, kun pelkästään, että oltaisiin vain jatkettu sillä samalla linjalla ja sitten huomata, että oho, pitää mennä töihin ja ei voikaan enää lainata vanhempia autoja. Mikä on taas se, mitä monille muille produktioille on käynyt. Et se siisti tavallaan se kaari, miten se juttu on kehittynyt myös. Mikä on niinku oikeasti sit se poikkeuksellinen juttu lopulta. Meidän eka niin kuin isompi tämmöinen kaupallinen yhteistyö taisi olla Juissin kanssa, Marley Juissin kanssa ja ihan niin kuin selkeätä tuotesijoittelua ja se oli vähän silleen uusi juttu meille tavallaan, mutta se sitten niin kuin avasi taas paljon muita ovia. Sitten tuli näitä yhteistyökuvia, että mä muistan yhden kerran meidän pihaan jo pakettiauto ja mihin puottaa nämä mehupurkit ja tuli sinne lavalle ne mehupurkkeja, jotka oli tuossa. Juissia. Meistä ei oikein ollut tietoa, että mitä ne on ja siinä oli sitten vähän aikaa kantamista, että niitä selvittiin niistä ja sitten selvisi, että se oli Realskifin juttuja. Tässä on 320 kiloa mehua. Meillä on tilattu juissia. Juissipurkista täytyy sanoa
Mä opetin vähän aikaa sitä nelosluokkaa. Piti antaa esimerkki siitä, mitä tuotesijoittelu on mainoksia, kun lapsille on tärkeää tietää, että mainokset on muutakin kuin sitä, mitä sä näet telkkarissa mainoskatkoilla, ja niitä piilotellaan videoihin ja silleen. Ja sitten mä näytin sen videon, ja sitten kattokaa, mitä nää, että onko se sattumaa, että nämä on just näitä purkkeja. No ei ole, että se on mainonta. Onko tää juissia vai onko tää jotain muuta? Maistetaan. Ei se ole juissia. On se vähän juissia. Mä ehkä itse suhtaudun kaupallisuuteen välillä aika kriittisesti. Mut sit mä oon tosi innoissaan, jos niitä saadaan niinku silleen hauskasti. Ja just silleen, että ne oikeesti mahdollistaa jotain. Niinku esimerkkinä vois olla se, kun jos muistatte semmosen, kun Juho tekee devipullon päältä takaperin volti alas. En mä usko, että mikä tahansa tyhjä vesipullo olisi siihen riittänyt. Working with Real Skifi is honestly one of my favorite things, because whenever Juho reaches out to me, you know it's gonna be good. It just makes my job even more exciting. To work with Real Skifi, it's quite a fun process. They see the world in like such a different way. We went around the factory, for example, and we showed them places and they had all the ideas. Then Juho said that, okay, what we'll do is we'll send you back some suggestions once we've had time to think about it. And I still remember I sat there in the office at my computer. The email comes from Juho and I click it open as a PDF. And I still remember how much I laughed. I shouted to Robin, my colleagues, straight away to come and look. And Juho's done all these little drawings of a little stick man and a tractor. It made us laugh for quite a lot. And then the most amazing thing was when I was looking at the end result a few months later at what we'd done. And then I remembered the PDF which Juho had sent me and I pulled them up. And I looked at them on both screens, so I had the tricks on this screen and there's PDF on this screen. It's like, it's the same thing. Would you look at that? So, Real Skifi do what they draw. Let's put it that way. On kyllä vaikea valita yhtä lemppari kaupallista yhteistyötä, mutta jos pitäisi nimetä yksi, niin kyllä mä sanoisin ehkä Valio Akatemia. Ensinnäkin nuorten liikunta on semmoinen aihe, mitä tosi mielellään promoo. Ja sitten toisaalta Valio Akatemia on ollut semmoinen yhteistyö, missä me ollaan kokeiltu itse monennäköisiä uusia konsepteja meidän videoissa. Ja ne on toiminut lopulta tosi hyvin ne meidän uudet konseptit. Hauski yhteistyö on ollut kyllä varmaan Motorolan kanssa. Lähdettiin koko porukalla viikoksi Tukholmaan, jossa ei edes ollut lunta, vaikka oli tammikuu. Ja kuvattiin video, missä heiteltiin puhelimia ilmaan ja rappusia ja kaikkialle, niin se oli kyllä ehkä siis aivan huikea reissu ja todella random keissi, mutta saatiin tosi hyvä video ja saatiin uudet puhelimet vielä, jossa on rikkoutumaton näyttö, joka oli ironista, koska mulla sillä reissulla mun iPhone tippui asfaltille ja näyttö meni rikki. Se oli erittäin hauska ja mielenpainuva keissi. Do you do it on snow normally or? Usually. Usually. Not always. Ei mennä jaksa. Se myös kertoo vähän siitä, että on hieman väsynyt. Tosi pitkään mä ajattelin, että mä en haluais olla ammattilaskija. Se johtui ehkä siitä, että tavallaan ainoa realistinen muoto, missä mä näin sen niin kuin ammattilaisuuden, oli sellainen, että siinä reissataan jatkuvasti, ollaan pitki öitä kuvaamassa kylmissä kaupungeissa. Ja se ei jotenkin ollut sellainen kuva, mitä mä haluaisin, kun mä olin enemmän se, että mä haluan tavallisen arjen. Mutta sitten siinä on mielenkiintoinen se käännekohta oli, kun mä valmistuin yliopistosta. Mä olin siinä vaiheessa kuitenkin jo kahden lapsen isä. Ja mulla oli semmoinen, että mä haluan vielä lasketella niin kuin paljon. Et jos mä tekisin töitä ja laskisin ja olisin perheen kanssa, niin että jostain niistä kolmesta pitää karsia. Tavallaan, että ei mulla riitä. Sitten mä rupesin kuumottelemaan, että voisiko se toimia. Että mitä jos Real Skifi olisikin mun työ? Meidän perheen kannalta Real Skifi mahdollistaa tosi hienon elämäntilanteen, jossa me Juhon kanssa molemmat pystytään olla luomassa omaa uraa ja jossa me silti pystytään panostaa perheeseen. Me molemmat ollaan niin kuin puoliksi kotona lasten kanssa ja puoliksi mä opiskelen ja Juho tekee Real Skifiä. Tämä on niin kuin tavallaan tosi hauska tilanne nyt ja mä odotan innolla, mitä Real Skifistä tulee tulevaisuudessa. Oh,
kyllä, älä liiku, älä liiku, älä liiku. Yksi asia, mikä täytyy myös mainita, on se, että Real Skifi ei kyllä olisi ollut millään mahdollista tehdä tällä tasolla ilman sitä apua, mitä me ollaan saatu kavereilta. Meillä on ollut paljon kaikennäköisiä bungeenvetäjiä, raksaajia, vinssin käyttäjiä, valokuvaajia, videokuvaajia ja ties mitä apureita, jotka on ollut ihan korvaamaton apu sille, että me ollaan voitu tehdä Real Skifiä tällä tasolla. Oikeasti poikkeuksellisia juttuja voi tapahtua vaan silleen, että sulla on tosi iso määrä porukkaa, jotka välttämättä ei ole laskijoita tai kuvaajakaan, vaan siellä on ihmisiä avustamassa ja rakentamassa ja ohjaamassa liikennettä ja kaikkea sellaista. Se mahdollistaa tosi paljon. Ja sitten se on hirmu hieno. Se on semmoinen joukkuevoitto siinä vaiheessa, kun sitten jotain hienoa tapahtuu. Janne, isoveli, Hannu ja Kimmo on ollut niin kuin todella suuri apu. Että Hannultahan saatiin kameraa, tai ollaan saatu 10 vuotta kameraa lainaa ja tota, linssejä lainaa. Ja Kimmo on ollut usein ottaa valokuvia spoteilla. Toinen, joka on ollut ottaa valokuviin, niin Max Stefansson, propsit Maxille. On ollut mun ja Janne lukiokavereita ja Ile ja Vertsun kavereita ja Juhon kavereita. Oikeastaan kaikkien meidän niin kuin yhteensä siis 10 pizza palkalla. Dude, me ollaan kilsa kävelty, nyt ei voi enää kaatua. Juho, anteeksi! Yes. Hei, hirveentä, kun noin tippu, se oli ihan hirveentä. Ei kerrota kellekään. Ei tullut videolle. Yksi tyyppi, joka on pakko tässä kohtaa mainita, on Ali, joka on viime vuosina ollut todella monessa ja monella tapaa mukana jeesaamassa meidän hommissa. Ja se, mikä siinä on ollut erityisen hauskaa, niin Ali on välillä laittanut itsekin monot jalkaan ja tullut vetämään niitä spotteja. Nyt kyllä iskarit pohjas. Sekä suksilla että laudalla. Ja kun Alihan on oikeasti aika radikaali laskija itsekin. Oikeastaan pari vuotta sitten Juholta tuli puhelu, että kiinnostaisiko lähteä tuonne myös ihan oikeille katuspotille kokeilemaan joskus. Siisti, että pääs mukaan näiden vuosien fanituksen jälkeen tähän näin itse. Niin kuin, en olisi oikeastaan voinut parempia niin kuin mentoreita tähän saada kuin tämän porukan. Se yllätti, mitä se oikeasti se katulaskeminen on. Kalle Leinosen sanonta, että et voi sanoa, että osaa temppua ja sitten on tehnyt sitä kadulla, niin se pitää täysin paikkansa. Monesti itsekin haaveilin niitä temppuja ja miettii, että mitä tähän spottiin voisi tehdä, niin ne oli niinku todella epärealistisia sitten loppupelissä. Että tavallaan se katun laskeminen on niin paljon rajumpaa ja siinä on otettava niin paljon erilaisia asioita huomioon, mitä rinteessä. Että se on kyllä, täytyy hattua nostaa näille kavereille, että miten ammattitaitoista porukkaa ne on kadulla laskeet. Ja siis nämä kaverit, jotka on auttanut meitä, ne ei ole aina päässyt pelkästään helpolla. Jos me otetaan vaikka esimerkkinä bungeen vetäminen, siellä on ollut parhaimmillaan varmaan 7-8 henkeä vetämässä isoa kuminauhaa. So many people pulling the damn bungee back. How many Finnish people does it take to pull back a bungee? Se on vaan niin kuin ihan käsittämättömän fyysistä hommaa vetää sitä just niin kovaa, että sulla vielä riittää kengissä pito. Mutta silti kuitenkin vielä vähän pidemmälle, jotta se laskettelija saa varmasti tarpeeksi vauhtia. Ja sitten se ei kuitenkaan vielä onnistu siinä tempussa ja se joudut tekemään sen vielä pari kertaa uudestaan. Se on todella arvokasta apua, mitä me ollaan saatu. On ollut myös hyviä keissejä. Yksi sunnuntai, kesäinen sunnuntai, me saatiin tämmöinen houseboat käyttöön ja rakennettiin sinne sitten trampoliini katolle, mistä me hypittiin veteen ja vietettiin se koko päivä siellä. Niin siinä ei ollut sitten hirveä ongelma saada näitä kavereita sinne jeesimään. Se oli kans tämmönen niinku, että niinku aika random juttu. Janne on todella semmonen määrätietoinen tyyppi ja niinku se tietää mitä se haluaa ja miten sinne päästään ja sillä jotenkin pysyy ohjat käsissä aina ihan sama mitä tapahtuu. Se on super ratkaisukeskeinen tyyppi. Janne on vaikea voittaa missään. Ei riitä, että sä oot parempi, kun sun pitää olla tosi paljon parempi. Tai elää ainakaan jotain revanssia sen kanssa, sit sä häviät. Janne on jotenkin poikkeuksellisen sellainen tyyppi, joka näkee asiat mahdollisuuksina eikä uhkina. Että missä joku muu ehkä rupeisi vähän jo nihkeilemään, että ei tälleen, niin Janne vaan se, että joo, no tehdään niin. Ja Janne on ollut semmoinen vähän niin kuin pomo tai toimitusjohtaja. Niin kuin se on oikeastikin ollut Real Skifissä. Janne on ehkä semmoinen toimitusjohtajatyyppi.
jos jollekin voi suositella, että haluatko joskus tehdä jotain Jannenkaan, niin tee vaan, että se on aika hyvä tyyppi olemaan kaverina jossain jutussa. Etenkin näissä niin kuin meidän reissuilla, millä on kaikki on väsyneitä ja niin kuin saattaisi tehdä huonoja päätöksiä, niin Jannella pysyy jotenkin aina se homma käsissä kaikista parhaiten. No Juho on taas tyyppinä sit sellainen, että sitäkään ei oikeastaan voi voittaa missään. Mutta se johtuu ihan siitä, että eihän sä nyt voi voittaa sua parempaa tyyppiä. Juho on ihan älyttömän lahjakas vaikka missä. Juho on todella, niinku, sen kanssa on todella mukava tehdä töitä, koska se on niin jotenkin yhteistyöhaluinen aina. Ja Juho on todella kärsivällinen myös, superkekseliäs. Mä en ymmärrä, miten Juho voi keksiä niin paljon niin hyviä ideoita. Juho on myös tyyppinä tosi ystävällinen ja se ei hirveän helposti lähde väittelemään mistään asiasta. Niin kuin Juholla pysyy niin kuin hymy suussa ihan sama mitä tapahtuu. Että vaikka se ottaa pannu ja monet pannut spotilla ja niin kuin asiat näyttää todella vaikealta, niin se jaksaa pysyä positiivisena. Ja se on niin kuin tosi tärkeä, koska se myös kannustaa sitten muita niin kuin pysyä hyvällä fiiliksellä. Laskijana Juho on tosi monipuolinen. Se on taitava teknisissä reilitempuissa, se on voittanut paljon reilikisoja. Juholla on myös hyvä tatsi hyppyreihin. Juhon tempuista mä oon aina arvostanut sitä volttihommaa. Ne tietenkin aina itseäni on myöskin kuumottanut, kun on ollut spoteilla ja katsonut, että huh, nyt taas tehdään tämmöistä ja tommoista. Että... Niin, no laskijana Juho on siis ihan hullu. En ole ikinä nähnyt ketään vastaavaa ja siis keksii aivan niinku temppuja, mitä muuta ei edes miettisi. Ja niinku, mikä on musta ihan sairasta on se, että Juho on niin monipuolinen laskija ylipäätään. Et tuntuu, että niinku ihan sama mikä juttu me keksitään, niin Juho luultavasti pystyy siihen. On vaan kerta toisensa jälkeen yllättänyt mut sillä, että niinku, mikä on mahdollista. Yes! Antsu on ehkä meistä se eniten niin kuin sellainen henkilö, jonka ei tarvitse voittaa. Ja se on niin kuin erittäin positiivista mun mielestä. Tekee mieli sanoa, että Antsu on semmoinen tosi jotenkin ajatusvalmis tyyppi. Ja tavallaan sanavalmis. Vaikka se ei ole se, joka ensimmäisenä avaa suunsa. Mutta sitten kun se avaa, niin kyllä silloin kannattaa olla läsnä. Antsu on tekijä, jolla on tosi hyvä taiteellinen silmä. Anton löytää loistavia telekuvakulmia. Antsu tekee hyvää ja huolellista jälkeä editointipöydällä. Ja ylipäätänsä Antsu tuo paljon visuaalisesti näyttäviä ideoita. Se tykkää niinku kiinnittää huomioon sellaisiin asioihin, mihin me ei ehkä muut niin paljon. Et esim. Just joku editointi. Niin musta tuntuu, että Antsu on siinä niinku sellainen, että se haluaisi kokeilla niinku paljon kaikkea uutta ja tehdä ne niinku tosi hyvin. Että me ehkä niinku luotetaan muut enemmän semmoiseen niinku perinteiseen vanhaan. Jos laitetaan telelinssi jalustalle, että seuraappa nyt tota laskijaa, niin se ei ole mikään helppo homma se, että jos sulla on pitkä putki, niin sun pitäisi saada piettyä se rajaus niinku hyvänä ja tavallaan sulavilla liikkeellä seurata sitä tyyppiä. Niin se, että se miten Antsu sen tekee, niin sehän on ihan älytöntä. Käänny! Ilkka on todella määrätietoinen ja sinnikäs kaveri. Hyvä esimerkki tästä on mansikkujon kinkki, jota Ile taisi yrittää yhteensä yli 300 kertaa ennen kuin se lopulta onnistui siinä. Sen lisäksi Ilkka on tosi taitava käsistään. Ilkka on huoltanut ja säätänyt paljon meidän koneita vuosien saatossa. Ile on siis ihan todella semmoinen päättäväinen ja ahkera ja periksi antamaton, että se ei luovuta helpolla ja sitä mä kyllä kunnioitan tosi paljon. Sillä on tosi vahva semmoinen oikeudenmukaisuuden taju. Jos joku asia niin kuin menee silleen, että Ilkka kokee, että toi ei ole hyvä tai toi on epäreilua tai toi on väärin, niin Ile puuttuu siihen. Ja se on silleen, että hei, ei tolleen, vaan nyt korjataan se asia, tehdään näin. Laskijana Ilkka on kyllä ehdottomasti meidän porukan erikoismies. Ilkka pääsee mukavuusalueelle silloin, kun muut toteaa, että spotti on liian hasardin vedettäväksi. Ja Ilkka on tosi taitava vetämään erityisesti hämmentäviä reilejä, jotka on joko väärinpäin tai jossa on reilstoppereita, niin se on ylimääräisiä kulmia tai mutkia. Niin ne on semmosia, missä
jollain oudolla tapaa Ile löytää sen oman juttunsa. Ilellä nyt ehkä sen tavaramerkki, noi fiftarit. Ne on semmoisia temppuja, mitä mä en ole ikinä oikein osannut tehdä suksilla aina. Kesälaskettelussa niin Ile on myös ihan äärimmäisen kova. Jos mulla on vinssi tässä, niin mä pistän vinssistä kaasun pohjaa ja narun toisessa päässä on Ilkka Hannula, niin ihan sama mitä siinä välissä on, niin Ile vetää sen tavallaan. Että kerran siis se veti sellaisen vesihihdon, sellaisen salme yli, joka päättyi siis sellaiseen kivivalliin. Niin kun mä muistan, kun mä katsoin paikan päällä, että ei tosta voi tulla ylös. Ja Ile tuli. Just kans 16 jaksossa joku sellainen S-mutka, mitä se vetää siellä, niin kuin niitä bermejä vinssillä, sille, että miten muka voi noita vetää. Ja sillä aika omanlaisessa tatsi suksii. Pelataanko mitä näin koripalloa? Pelataan. Liikkatunni. Lemppari. Mä oon aina tykännyt tästä, kun mä oon niin pitkä. Mertsu, miten me pelataan tänään? Koripallo. Come on! What up? Oliko 20 yritys? Mertsu on kyllä hauska tyyppi. Se on meidän porukan tietyllä tapaa läpänheittäjä, joka tuo paljon hyvää fiilistä ympärilleen. Se on toisaalta semmonen niinku kunnon pärisiä, mutta se on myös sellainen niinku lopulta ihan äärimmäisen rauhallinen. Ja semmonen niinku älyttömän lämmin kohtaaja. Laskijana Vertsu on todella tekninen ja sillä jätkellä ihan älytön pomppu ja niinku ketteryys, että se pystyy pujahtamaan vaikka mistä välistä. Siis on muutama keissi, missä mä oon ollut silleen, että ei tosta voi oikeesti hypätä sukset jalassa ja sieltä se on vaan mennyt. Et se on aika hullu ja se jätkä pyörii kuin hyrrä. Kun oikea fiilis sattuu, niin se kyllä niin kuin päihittää kenet tahansa tuolla laskemassa, kun sitten kun alkaa Left Outside Alone soimaan, niin sieltä pyörii pari kierrosta lisää jokaiseen temppuun. Käsittämätöntä meininkiä. Vertsa on semmoinen niin kuin, tiedätkö, hyvä työkalu olla Krevin työkalupakissa. Muun muassa sen takia, että se on niin ihanan pieni, niin se spotti näyttää isommalta. Sille, että ihan turha mun mennä vetämään jotain, kun sitten Vertsu kun vetää, siinä on se, että wow, näyttääpä hyvältä. Ja kun Vertsu vetää, siis sillähän on oikeasti niin kuin hyvinkin luontaista vetää asiat tyylikkäästi. Se on aina ollut taitava. Vertsu ei osaa arvostaa enää niin paljon sitä, mitä sillä on antaa Realskifille, vaikka sillä olisi paljon vieläkin antaa. Vertsu on tosi tekninen laskija, joka asettaa itselleen riman tosi korkealle. Ja sitten jossain kohtaa Vertsulle tuli se fiilis, että okei, se ei ehkä kerkee harjoitteleen paljon ja se ei pysty tekemään niin hyviä temppuja kadulla kuin se haluaisi tehdä ilman, että se menee liian pelottavaksi homma, mikä sitten vähän laski Vertsun intoa. Niin sä löit olkapään vetää. Kun se tuntui siis siltä, että se niinku meni silleen näinkin. Mutta kun ei mulla ollut mun mielestä kapulasta silloin kiinni. Kyllä kadella. Miten mä tulin sen niinku ihan semi-okoon alas? Ihan, se oli oikeesti jo melkein lännettä. Siis mä kun luulin kanssa, että sä lännät. Haluatko sä nähdä se? Silloin just kun muutti tänne Tampereelle opiskelemaan, niin sitten no täällä olisi Mustavuori ja Hervanta, mutta mä voin rehellisesti kertoa, että mä en kummassakaan käynyt kertaakaan sen jälkeen, kun mä oon Tampereelle muuttanut. Sitten Sappe on taas niin kuin vähän yli puolen tunnin matkan päässä. En tiedä edes tarkkaan. Vaikka on kyllä käynyt monta kertaa siellä, mutta et se ei ollut sitten semmoinen, että sinne on päässyt niinku iltaisin enää laskemaan. Ja sitten just se, että kun on niinku laskenut vähemmän, niin sitten se oma tatsi on pikkuhiljaa niinku heikentynyt. Kuumottaa semmoiset jutut, mitkä on niinku ennen ollut helppoja ja näin, niin sitten se on niinku ehkä silleen turhauttanut sitten se. Kuitenkin aikaisemmin aina se on ollut sitä, että tulee se episodi ulos ja katsoo, että vau, wow, että mä oon saanut tuommoista ja tuommoista aikaiseksi. Ja vau, wow, että jengi haluaa katsoa tätä ja näin, niin sitten jos silloin kun episodi tulee ulos, niin oma fiilis on siitä se, että no vitsi, että vähän tommosia väkisin tehtyjä temppuja ja tonkin olisi voinut tehdä paremmin ja näin. Niin sitten se ei ole enää palvellut sitä itse tarkoitusta. Tuntui kyllä pahalta Vertsun eläköityminen, vaikka se olikin odotettavissa, mutta silleen myös
ihan täysin ymmärrettävää. Ja on ollut kyllä ilo nähdä myös, että se on tehnyt näitä muutaman comebackin meidän muutamalle videolle ja sitten tuntuu, että hetken asiat on ihan samalla lailla kuin 8 vuotta sitten. Ainakin tulee mieleen just toi Valtra-videossa, kun se tuli vetää yhden tempun sinne ja se tuli ihan selkärangasta hyvällä tyylillä. Ja taisi olla eka kerta sinä talvena, kun oli monot jalassa kaverilla. Ja... Mitä mieltä Vertsun comebackista? Siis hölli ihan törkeen. Kyllähän mestari on takaisin, niin aina tuntuu hyvää. No katsotaan hölliikä vielä koo. Onks tää semmonen... Mulla on nyt tälleen on... hyvä tämmönen ensimmäinen veto ja kaatuminen tuossa Inradissa. Niin... Sanoisit sä Vertsu, että tää on eläkeläisystävällinen spotti? Joo, aika lailla tommosia pehmeitä muotoja. Tuli yksi semmonen ristisana tehtävä, mutta Vertsu valitsi kuitenkin tän. Vaikka se jatkaa eläkkeellä, niin kyllä sitä huomaa, että se vielä pohjimmiltaan kuitenkin nauttii sitä hommasta. Mä oon ruvennut enemmän ymmärtämään Vertsun lopettamista ehkä nyt vasta paljon myöhemmin, kun tavallaan itse törmännyt jopa niin kuin samoihin ajatuksiin. Koska tässä hommassa on aika helppo päätyä sellaiseen tilanteeseen, että sun hartioilla on niin kuin vähän liian isot paineet. Et jos teikö alun perin sulla on se harrastus, jonka tekemisessä niin kuin yksi parhaista jutuista on se vapaus. Ja sit kun se rupeaa muuttumaan työksi, niin se on tavallaan ihan parasta. Mutta siinä on myös se kääntöpuoli, että siihen tulee ehkä jotain tulostavoitteita, aikatauluja, loukkaantumisia, jotain vertailua maailman huippuihin. Niin kaiken sen keskellä on aika niin kuin inhimillistä kokea itsensä riittämättömäksi. Ja yksi semmoinen konkreettinen oho-elämys mulla tämän äärellä oli viime keväänä, kun mä käytännössä stressasin niin kuin kuvausten ehtimistä ja onnistumista niin paljon, että mulla puhkesi mun kasvoille vyöruusu, mikä oli aika raju tauti ja lopulta varmaan voisi sanoa, että yksi mun uran pahimmista loukkaantumisista. Se lopetti mun kauden käytännössä kuukauden etuajassa. Mutta pointti siinä tavallaan vaan se, että pitää olla tosi skarppina muistuttamassa itselle ja myös muille ympärillä, että on ok välillä epäonnistua ja on ok, ettei ehdi kaikkea ja on ok, että joku muu tekee jonkun asian paremmin. Ja me ei olla todellakaan niinku aina jotenkin osattu muistaa tota tosi hyvin. Mutta jos mietitään sitä, että miten Realskifi on edelleenkin niinku pystyssä, niin mä luulen, että osa sitä on se, että me ollaan tavallaan osattu tota vähäsen. Niin kuin tuossa aikaisemminkin jo viittasin, niin Realskifin porukka nyt on tosi semmoinen niin kuin kilpailuhenkinen. Ja semmoinen, että niin kuin kaikki haluaisi ainakin jossain määrin olla parhaita. Mutta sitten niin kuin me ollaan myös tosi semmoisia niin kuin toistemme huomioon ottavia. Erityisesti meillä on semmoinen tietty ympäristö, missä on tavallaan lupa olla luova, lupa heittää ideoita ja välillä ne onnistuu ja välillä ne epäonnistuu. Realskifin porukka niin täydentää toisiaan tosi hyvin. Me ollaan niin kuin tosi paljon samanlaisia, mutta myös tosi paljon erilaisia. Meillä on omia taitoja ja meillä on omia mielenkiinnon kohteita, mutta se mikä meitä yhdistää on sellainen tietty visio Realskifin tekemisestä, sen eteenpäin viemisestä. Meillä on selkeät tavoitteet ja sitten me yritetään päästä niihin ja me ollaan niinku aika ratkaisukeskeisiä kuitenkin kaikki. Realskifi on joukko persoonallisuuksia. Niitä kaikkia yhdistää semmoinen tietty nörttiys. Kaikki on aika semmoisia jotenkin matemaattisesti ja loogisesti älykkäitä ihmisiä. Niin se on hauskaa, että Realskifin porukassa se älyllisten haasteiden vastaanottaminen on niin kuin jotenkin musta tuntuu semmoinen yhteinen juttu ja joihin kyetään aika hyvin. Et musta tuntuu, että jos Realskifi perustaisi jonkun hienon yrityksen, niin ne voisi menestyä, mutta nyt niillä on tällainen yritys. Mutta siis niin kuin tavallaan, että Realskifi kyllä kykenee yhteistyöllä selättää musta tuntuu ongelma kuin ongelman. Tämä sanoisin, että meillä on silleen aika niin kuin
myös mielenkiintoinen, että on just niin kuin Ile ja Vertso, jotka on kaksosia, ja sitten mä ja Janne, jotka ollaan niin kuin Skifin ulkopuolellakin tosi paljon tekemisissä. Ja silleen niin kuin ehkä porukkana me ei niin kuin Skifin ulkopuolella hirveästi tehdä mitään. Mutta sitten toisaalta kuitenkin me ollaan tehty tätä niin paljon, että kyllä niin kuin kokee silleen hyvinä ystävinä kaikki. Niin se on niin kuin aika silleen mielenkiintoinen dynamiikka. Real Skifi-porukkaa yhdistää myös semmoinen huumorintaju. Kun just toi porukka kokoontuu, niin niillä on just silleen niiden oma hauska meininki. Että ne ehkä jopa silleen lietsoo toisissaan sellaista hupsuilua. Anteeksi? Oota, mä käyn katsoa vielä, onks Vertsula valmista. Oi joo. Tuliks tohon mitään? Oota, onks tossa? Ei. Toi on varmaan pinni, ei siinä toi olla mitään. No niin, hyvä. En keksi enää mitään. Mä otan vaan lähin kuvaa noista viiksistä. Real Skifi on ollut kyllä aika iso juttu, tai aika iso osa elämää, koska kuitenkin tässä on niin kuin 10 vuotta tätä tehty, ja tämä on niin kuin koko ajan ollut silleen läsnä, ja niin kuin aika hitosti tunteja on käytetty. Real Skifi on tuonut mun elämään tosi paljon. Heti ekana tulee mieleen se, että Real Skifi on tuonut loistavia tyyppejä. Ensinnäkin just tosi hyvän kaveriporuka. Sitten tosi paljon siis ihan lukemattomia kokemuksia, tommosia juttuja, ja sillä se just, että nyt kun on tätä itse jäähytellyt, niin sitten just ne kaikki hienot muistot on niin kuin siellä painanut aika paljon siellä takaraivossa, että vitsi, että niin kuin toisaalta just on tosi kiitollinen, että vitsin siistiä, että on ollut kaikkea tommoista, mutta sitten toisaalta tosi haikeena, että tässä vaiheessa on kyllä ylipäätään jotenkin ihan tosi kiitollinen ja niin kuin etuoikeutettu olo siitä, mitä niin kuin on jo tehty ja edelleen tavallaan tästä asemasta, missä niin kuin saa olla. Koska jotenkin tämä on kaikkea muuta kuin itsestäänselvyys. Onhan tässä siis oppinut aivan sairaasti juttuja myös, että on niin kuin tiimityöskentelyä ja kärsivällisyyttä on kyllä niin kuin, niitä on oppinut aika sikana. Sitten tietenkin, niin kuin, että eihän meillä Jannen kanssa esimerkiksi ole mitään kuvaajan koulutusta. Että me ollaan niin kuin aika vahvasti tässä niin kuin opittu tekemällä. Ja semmoinen, mikä ei ole ihan selvä juttu, mutta Real Skifi on niin kuin opettanut mua arvostamaan sitä intohimoa, mitä on. Ja niin kuin ei tarvitse tavallaan pelätä mennä sitä kohti. Ja jos joku on semmoinen juttu, että se olisi siisti tehdä tai se tuntuisi muuten vaan tosi maukkaalta idealta, niin sitten sen voi ottaa mietintään ja sitä voi pohtia ja sen voi vaikka jopa toteuttaakin. Real Skifi on mulle tietyllä tapa toteuttaa itseäni. Musta on niinku siistiä luoda uutta ja silleen niinku nähdä se. Ja se on tosi palkitsevaa tehdä näitä videoita ja sitten nähdä se lopputulos ja sitten vielä nähdä, että jengi tykkää niistä. Ehkä Real Skifi jossain määrin on mulle semmoista, että mä saan olla esikuva jollekin vastaavasti, kun jotkut on ollut mulle esikuvia silloin, kun mä aikoinaan niin aloitellut lasketteluharrastusta. Tai no tää on aika klisee, mutta silleen junnuna, kun oon ite nähnyt niin laskupätkeä ja sitten siitä on niin saanut ihan hullut inspiraatiot niin itekin lähteä touhumaan, niin on se niin aika siisti sillä ajatella, että me tehdään videoita ja sitten joku muu inspiroituu ja niin sen takia lähtee ulos urheilemaan, niin on toi silleen aika palkitseva ajatus. On ollut niin erikoista se kampe, mitä sieltä Riskifiltä on tullut, että se on kiinnostunut myös ihmisiä laskuskenen ulkopuolelta. Se on tietysti myös yksi avaintekijä siihen, miksi Riskifi on niin suosittu, koska laskuskene on niin rajallinen sitten kuitenkin määrällisesti. Ja se, että se on mennyt sinne niin kuin tavallaan laskuskenen ulkopuolelle, niin tarkoittaa sitä, että se vaikutus on paljon suurempaa myös ja se luovuus ja se niin kuin innostus, minkä joku ihminen, joka ei vaikka ikinä edes lunta nähnytkään, voi siitä videosta saada, niin se on aika merkittävä mun mielestä. Groups like Real Skifi have done an amazing job of just opening the awareness of our sport to a broader range.
because there's so many people in our sport that will only go the contest route or the hardcore back country film route. So to find someone that goes in the middle and still does things that are creative, relatable, and just, again, unique is something that our sport desperately needs more and more. Niin kuin miten Anna-Liisa Ojala väitöskirjassa esimerkiksi puhuu luovasta yrittäjyysurheilusta, niin millä tavalla hyvin poikkeuksella tavalla voidaan nykyään tehdä ura silleen, että se perustuu yrittäjyyteen ja sitten jollain erikoisella tavalla myös liikuntaa. Mitä Real Skifi on tehnyt on just sitä, että on luonut semmoisen ihan oman konseptin ja siinä joku toinen voisi ottaa oppia, että miten se on mahdollista. Ja mitkä vois olla itselle semmoiset tavat, mitkä vois poiketa jostain niin kuin perinteisestä ansaintalogiikasta, mitä pro-laskemiseen liittyy. Koska aika moni kuitenkin haluaisi laskea ammatikseen niistä junnuista, jotka nykyään laskee. Ja se ei ole yhtään helppoa nimittäin. Mä haluaisin olla esikuva siitä, että kuinka se sun oma juttu voi olla ihan täysin merkityksellistä, muutenkin kuin vertailun tai kilpailun kautta. Koska se ei ole olennaista, että tuleeko susta niin kuin maailman paras, tai ees oman porukan tai pihan paras. Et paljon ennemmin sellaiset asiat kuin vaikka uuden oppiminen, itsensä ylittäminen, yhdessä tekeminen, oman luovuuden toteuttaminen, niin ne on paljon tärkeimpiä asioita kuin se, että sä oot niin kuin parempi kuin joku muu. Vähän ongelmia mun mielestä on Vinssin kanssa, mutta nyt kävi pieni mäihä, että meni narru poikki, mutta ei menetetty paljon. Ollut vähän ongelmia mun mielestä näiden sauvojen kanssa, mutta nyt kävi pieni mäihä, että meni kannut poikki, mutta ei menetetty paljon. Ollut vähän ongelmia mun mielestä näiden pyörien kanssa, mutta nyt kävi pieni mäihä, että meni kesäaikana reili poikki, mutta ei menetetty paljon. Ollut vähän ongelmia ton aggregaatin kanssa, mutta nyt kävi vähän tuuri, että meni naru poikki, mutta ei menetty paljon. Tästä tulee reili ja tästä tulee liukuri. Ollut vähän ongelmia Häkkisen Mikan kanssa, oikeudenkäänteen kanssa, mutta hämähäkkien kanssa, mutta nyt kävi pieni mäihä, että jouduin häkkiin, mutta ei menetty paljon. Nyt kävi pieni mäihä, että timantit on ikuisia, mutta putken puolikkaa tein. Onneksi meillä on toinen. Ei nyt siitä ollut semmonen, me ei menetty paljon olla, kun ne on paljon parempia. Pertsu, mitä me pelataan tänään? Toripallo.